opportunity, a wonderful privilege to come to you. Tämä on upea mahdollisuus tulla luoksenne. Monet globaalit kokouksemme keskeyttää Herra, Jumala, näiden parantumisten tähden, koska rammat kävelevät, joten tämä on nyt hyvä mahdollisuus minulle tuoda tämä sanoma koko maailmalle. Pitäkää huolta, että nämä on hyvin nauhoitettuja, jotta kansakunnat saavat hyötyä näistä, koska näette, että meidän globaalit kokoukset, Herra kauniisti paljastaa hänen palvelijansa, hän keskeyttää meidän kokouksemme, rammat kävelevät, joka on upea kirkkautta, ja näin Herra tekee sen, joten ainoa aika, kun pystyn antamaan sanoman, on nyt. Te näitte viimeksi, kun yritin tuoda tuoreimmat uutiset, kun sokeat silmät avautuivat molossa, yritin tiivistää sinne sanoman väliin, ja te näette, kuinka paljon Herran kaksi profeetta ovat täynnä valtavaa sanomaa puhdistaakseen seurakunnan vanhurskaudessa ja pyhyydessä, valmistaen seurakunnan messia loistelijaiseen tulemukseen. Tämä on tosi väkevää. Tämä on absoluuttisen voimallista, että Herran kaksi Jahven megaprofeettaa ovat täynnä Herran voitelua tuodakseen parantumisen Nairobista, nostaen rammat halki kansakunnan ja täynnä sanaa, tuoden Jumalan näyt liittyen Messiaan tulemukseen, Herran kirjaimellisesti katsoen ladannut ne hänen ainoastaan näihin kahteen, et ei kehenkään muuhun, ette ole koskaan kuulleet kenenkään muun maailmassa sanovan, että Herran puhunut minulle Messiaan tulemuksesta. Siksi kun tulen luokseen näiden Herran orakkeleiden kanssa, niin pitäkää huolta, että nämä tulee laadukkaasti nauhoitettua. Monitoroikaa tämän lähetyksen laatua, koska tämä on nyt ainoa kultainen mahdollisuus tulla luoksenne maailman kansakuntien luokse Messian tulemuksen sanoman kanssa. Ja kun olen sanonut tämän, haluan sanoa, että Herra Jahve on puhunut kanssani liittyen Messian loistelijaiseen tulemukseen, ja Herra on myöskin puhunut jälkimmäistä vierailusta, joka tulee ja on nyt. Ja tässä keskustelussa Herra on puhunut kanssani siitä Grand Mega superloistelijasta, historiallisesta parantumiskokouksesta, joka on tulossa. Hän sanoi joulukuussa, että hän sanoi ääneen, että joulukuussa keskellä siellä, ja Herra vei minut kokoukseen, poliittisiin kokouksiin tässä maassa, ja seurakunnat joskus myöskin pitävät kokouksia ulkona, seurakuntien ulkopuolella, ja Herra sanoi, että jos he voivat pitää nämä kokoukset täällä ulkona, niin minun palvelijanikin voivat pitää megaparantumiskokouksen. He vain tulevat maskiensa kanssa, ja he laittavat rampaansa sinne makaamaan maskiensa kanssa. Sitten palvelijani pitävät megaparantumiskokouksen ja nostavat rammat, deletoivat, poistavat syövät, syöpäkasvoimet, leukemia, diabetes parantuu ja kaikki sairaudet, jotka haittaavat heitä. Joten Herra näytti minulle kokouksen, nämä muut kokoukset, jotka olivat meneillään. Ja hän sanoi, että jos näin on, niin sitten hänen palvelijansa voivat myöskin pitää parantumiskokouksen ja tuoda parantumisvoitelun Herralta, Herran parantumisvoiman, auttamaan hänen ihmisiään. On suuri keskustelu, joka tapahtui viime yönä, ja sitten hyppäsin ylös ja lähetin sen ympärinsä. Ja olemme tarkastelleet sitä mahdollisuutta pitää supermega, grand historiallisen superloistelijaan, Menengai 4 kokouksen. Jos
tämä pystytään pitämään, se tulee olemaan tosi upeaa ja oikein silmiä avaava koko maailmalle. Me tarvitsemme vain piispat ja sitten seurakunnan johdon, palvelustyön johdon, että he juoksevat ympäriinsä ja puhuvat sitten hallitukselle ja sitten järjestelevät asioita, kaikkea laillistamista, jotta tämmöinen kokous voi tapahtua. Ja vanhempi arkkipiispa sitten myöskin johtaa tätä, että mikä on mahdollista, minkälaisen kokouksen saamme aikaan tässä ajassa. Onko mahdollista pitää Menengai 4 kokous? Se tulisi olemaan silmiä avaava kokous. Olemme täällä palvellaksemme teitä. Odotamme, että me voimme palvella teitä, sanoo Herra Kaikkivaltias. Joten siunatut ihmiset, emme ole pystyneet mene viemään Herran sanomaa pidemmälle, koska monet rammat ovat kävelleet globaaleissa kokouksissa. Tämä on tosi voimallista aikaa seurakunnassa, mutta meillä on tosi suuri sanoma odottamassa. Tarvitsen ehkä puoli vuotta, jotta voin käydä sen kaiken läpi liittyen seurakunnan ylöstempaukseen. Se sanoma, joka soitettiin eilen, tämä on valtava sanoma, joka kiillottaa, puhdistaa seurakuntaa, terävöittää seurakuntaa ja keskittää seurakunnan siihen tarpeeseen olla pyhä ja vanhurskas. Joten tämä on se keskustelu, jossa me olemme juuri nyt. Joten, ja tänä yönä olen hengellisessä todellisuudessa, kun Messias on tulemaisillaan, siksi sanon aina yönä. Mutta haluan tuoda tätä sanomaan teille, kun menette toimistoihinne, työpaikoillenne ja te, jotka olette kotona, voitte ottaa tämän täysin teidän mukavuusalueellanne siellä olohuoneissanne. Mutta me tarkastelimme tämän päivän modernin päivän kristillisyyttä tässä postmodernissa aikakaudessa, koska olen tarkastellut seurakunnan ylöstempausta. Ja me saavuimme paikkaan, missä tarkastelimme toinen Pietarin kirja luku 2, ja me näimme, mitä Herra on laittanut tuohon sanan paikkaan, sen aarteen, mitä hän on laittanut tuohon navigoidakseen seurakuntaa tässä hetkessä ja ohjatakseen kristittyä uskovaa. Viimeksi me keskustelimme, ja ennen kuin toi ne tuoreimmat uutiset niistä sokeista silmistä, jotka avautuivat molossa, ja tulemme takaisin siihen molon juhlintaan. Se on historiallista, se miten se tiimi siellä, seurakunta siellä järjesti heidän juhlintansa. Ne kaikki instrumentit ja juhlinta, heidän sydämensä mielenlaatu, se kosketti Herran sydäntä, aivan kuten muidenkin muissa alueissa, mutta sanon, että siellä Kenian molossa tällä kertaa tulemme vierailemaan siellä ja juhlimaan tosi voimallisesti, koska sokea on nähnyt tosi voimallista. Sokea on nähnyt. Sokea näkee nyt. Sokea näkee nyt Jeesus. Sokea näkee nyt kirkkaus. Tosi voimallista. Mutta sen sisällä toin myös sanoman. Ja se keskittää siihen varoitukseen, keskittyy siihen varoitukseen seurakunnalle tässä hetkessä. Toinen Pietarin kirja luku 2. Ja Herra katsoi tämän päivän kristillisyyttä tässä postmodernissa aikakaudessa. Ja tätä haluan viedä nyt eteenpäin, koska tämä on valtavan suuri sanoma. Tässä on paljon Jumalan viisautta, joka on talletettuna tänne. Se on ihan käsittämättömän suurta, koska hän sanoi tässä, toinen Pietari luku 2, että vääriä profeettoja ja heidän väärät opettajat, heidän tuomionsa on otsikkona. Hän sanoi, että tuomio odottaa heitä. Eli on 2 segmenttiä. Ensimmäinen on jakeet 1-3 ja sitten on 4-9. Ja tässä Herra tulee täysillä ja tuo nyt sen miakan
teurastaakseen väärät opettajat, väärät profeetat, valheapostolit tässä aikakaudessa ja heidän seuraajansa, koska hän sanoi, että monet seuraavat heitä. Haluan tarkastella hieman tätä, jotta voimme mennä eteenpäin Herran sanomassa tässä suuressa herätyksessä. Haluan vain mainita tämän, että Herra tänä yönä, hän vei minut halki Kenian maan ja hän näytti minulle monia kokouksia, mitä tapahtuu täällä. Jotkut ovat poliittisia kokouksia, jotkut seurakunnan kokouksia. Herra sanoi, katso, jos he voivat tehdä tämän, niin myöskin me voimme pitää parantumiskokouksen. Voitte tuoda sinne rampanne ja olla maskien kanssa. Ja hän sanoi, että laita ne rammat makaamaan tuohon maahan maskien kanssa. Ja sitten voin vapauttaa palvelijani tulemaan ja parantamaan heidät. Ja kun Herra puhui tätä, pystyit näkemään, että Herra tunsi sen kivun, mitä hänen kansansa käy läpi nyt. Joten se tarve, hän kaipaa tulla ja parantaa ihmisensä ja lähettää hänen profeettansa tekemään tämän, joten tämä on upea aikaa myöskin. Koska sitten hän sanoi, kuitenkin, kun he odottavat sitä super grand mega loisteliasta parantumiskokousta, niin Herra Jahve sanoi ääneen, kuitenkin on historiallinen parantumiskokous, joka on meneillään juuri. Se on juuri meneillään Nairobista. Minun palvelijani julistavat ja rammat kävelevät. Viimeksi hän nosti 2 rampaa. Kun he odottavat se Grand Mekaa, on se mega superloisterias historiallis parantumiskokous meneillään juuri nyt Nairobista. Ja minun palvelijani nostavat rampoja. Ja se on tosi intensiivinen. Joskus yli 2 rampaa nousee samaan aikaan. Kuulin, kuinka hänen äänensä pukui oikealta puoleltani, kun hän käveli kanssani Isä Jumala. Joten se on voitto-voittotilanne. Tämä on se, mitä Herra sanoo. Ei ole väliä tilanteesta. Näette, kuinka seurakunta voittaa. Seurakunta Keniassa ottaa tästä leijonan osan yli 90%. Tämä on ihmeellinen. Tämä Jumalan tiet, jota ei voi kyseenalaistaa. Jumalan viisautta, jonka hän on antanut tänne. Te näette, kuinka Kenia vain yksinkertaisesti vastaanotti 2 profeettaa erittäin hyvin, ja he isännöivät heitä. Ja joskus Keniakin epäonnistui tiellään, mutta he, jotka epäonnistuivat, Herra on näyttänyt heidän kohtalonsa. Siksi jokaisen täytyy kantaa ristinsä, elleivät he tee parannusta. Mutta suurin osa maasta he ottivat hyödyt. Jopa nyt, kun me puhumme, olemme vastaanottaneet viestin hallitukselta, jotka lähestyvät 2 profeettaa, että he tulevat takaisin suuremman ryhmän kanssa valmistamaan sitten kansallisen parannuksen teon päivän, jotta voimme valmistautua kansallisen parannuksen tekoon, kun isännöitte Herran 2 profeettaa kunnioitetusti tuolla tavoin. Te voitte ainoastaan saada hyötyjä Herralta, voitte ainoastaan saada sen palkinnon, Jahven profeettojen palkinnon, erityisesti tämän kaliberin profeettojen, jotka kävelevät Isä Jumalan kanssa tällä tavoin kirkastuen. Kenia ottaa leijonan osan parantumisista ja vierailuista ja siunauksista Jumalalta. Se laittaa minut ihmettelemään, entäpä muut kansakunnat. Tästä syystä me pidämme suuren kokouksen. Latinalainen Amerikka tulee joulukuussa. Ja yritän ehkä synkronisoida sen parantumiskokouksen kanssa, menen kai 4. Kaikki tätä työstetään tällä hetkellä. Ja vanhempi arkkipiispa pitää juuri nyt piispojen konferensseja. Ja he suunnittelevat kaikkea tätä. Joten tämä on voittotilanne Kenialle. Koska näette, kuinka hallitus tulee mukaan. He ottavat yhteyttä, senaatti ottaa yhteyttä Herran 2 profeettaan, sen parannuksen teon päivän, kansallisen parannuksen teon päivän tähden. Ja Herra sanoi, että hän haluaa parantaa maan, hän haluaa parantaa ihmiset. Kuinka toivoisin, että muutkin kansakunnat voisivat löytää tien tälle paikalle, missä Kenia on. Ja se aina kaikki alkoi säkkivaatteesta, nöyryydestä ja
kunnioituksesta hänen palvelijoitaan kohtaan. Muistakaa, että kaikki, mikä on tärkeintä, on kunnioitus, kunnioitus ja kunnioitus. Jos haluatte nähdä kirkkauden ja Jumalan valtakuntaan, niin kunnioitus, kunnioitus, kunnioittakaa hänen palvelijoitaan. Ja sitten teillä on koko kirkkaus, Jumalan valtakunta ja uusi Jerusalem teitä varten nyt. Toinen Pietarin kirja, luku 2. Herra nostaa hyvin vakavan varoituksen erälle asialle, joka on hyvin vaarallista. Se on tämän päivän väärät profeetat ja valheopettajat. Tämä seurakunta on tässä ajassa täynnä vääriä apostoleja, valheprofeettoja, jotka opettavat rahaa. Ja se on ihan kauhea sotku. Mutta Herra antaa myöskin suunnan tässä. Ja tästä me olemme aloittaneet. Ja haluan nyt aloittaa toinen Pietarin kirja, luku 2 ja 1, missä hän sanoo, mutta myös valhe profeettoja oli kansan seassa. Hän puhuu tuosta ajasta. Hän puhuu ajasta. Ja hän sanoi, on ihmeellistä, kun aloitamme nyt, että kun tämä kirjoitettiin siellä alkuseurakunnassa, kun seurakunta on just lanseerattu, niin tämä ongelma oli jo silloin, kun oli valheapostoleita, vääriä profeettoja, väärää oppia, harha oppia. Se oli tullut seurakuntaan, tämä on ihmeellistä, koska tarkoitan, voit kuvitella, että paholainen on seurakunnan ulkopuolella. Aina ajattelet, että kun menet seurakuntaan, niin nyt olet alueella, turvallisella alueella. Turva-alueelle olet tullut, aina ajattelet, nyt sinut suojataan, suojellaan. Tämä on sinun ihmisviisauttasi, että seurakunta on nyt sinun turva-aluettasi, jossa nyt Jumalan läsnäolo on. Muistakaa, se syy, miksi Jeesus tuli, oli murskata paholaisen teot. Te näette, jos luulette, että seurakunta on semmoinen paikka, missä voit luottaa kaikkiin ja näin, ja sitten paholainen on vain ulkopuolella ja työntää heidät syntiin epäjumalan palvontaan. Mutta kuitenkin olet shokissa, koska Herra sanoi ei tässä sananpaikassa, että paholainen on myöskin sisällä seurakunnassa. Hän on lähettänyt sinne susia ja kettuja, hyenoja. Hyenoja ja susia sisälle seurakuntaan. Ja tämä on se punainen lippu, jonka Herra nostaa tässä hetkessä, kun olen nähnyt Messian tulemuksen. Olen nähnyt, että kuningas on tulossa, Messias on tulossa. Joten hän sanoo, toinen Pietarin kirja luku 2, hän sanoo, mutta myös valheprofeettoja oli kansan seassa, niin kuin teidänkin keskuudessanne on oleva valheen opettaja. Joten näette, hän varoitti, hän antoi tämän profetian, että kun menette seurakuntaan, olkaa varovaisia, siellä tulee olemaan valheopettajia ja vääriä profeettoja ja valheapostoleita. Ja hän luonnehtii heitä hyvin selvästi edessämme tässä. Hän sanoo tässä, jotka salaa kuljettavat sisään turmiollisia harhaoppeja. Tuhoisia, hän sanoo salaisesti, tarkoittain, että ei he tule avoimesti ja sano, katsokaa, paholainen lähetti minut, haluan, että annatte kaikki rahanne minulle. Eivät he tule avoimesti tuolla tavoin, ei ollenkaan. Hän sanoo, että he tulevat salaisesti. Ei hän sano suoraan, että tulen hakemaan sinulta rahat ja tyhjentämään rahat, ja vaan ei, hän sanoo, että he tulevat salaisesti, ja hän sanoo, että he salakuljettavat sisään tuhoavia, turmiollisia harhaoppeja. Muistakaa, mitä tapahtui Edenin puutarhassa, kun paholainen tuli. Ei hän tullut niin kuin absoluuttisessa vastustuksessa Jumala vastaan, vaan hän tuli salaisesti. Niin hän yritti muuttaa sanaa salaisesti. Ja haluan siunata tänään opiskelijoita St. Paul yliopistossa. Lähetitte minulle raportin
Siellä on kampusherätys meneillään. Jokaisessa yliopistossa tässä maassa opiskelijat valitsevat pyhyyden joka hetki ja päivä. He valitsevat vanhurskauden, he hylkäävät seksuaalissynnin. Se AIDS, HIV-ongelma, homoseksuaalismi, huumeet, alkoholismi, murhataan toisia, puukotetaan itsemurhia, kaikkia näitä ongelmia. Ihmiset, monet ovat hylänneet sen, ja olen saanut paljon raportteja. Tämä on tosi voimallista. Saan aina heiltä raportteja eri yliopistoista. He tekevät voimallista työtä siellä halkikaupunkien monissa yliopistoissa. Haluan siunata teitä. Tosi voimallista, miten he istuvat siellä yhdessä sen sijaan, että he menisivät juomaan alkoholia ja etsimään miehiä naisia. Nyt he istuvat siellä yhdessä, avaavat Raamatun ja puhuvat Herran sanomasta, kuinka he voivat parantaa elämäänsä, olla pyhempiä. Tämä on upea hetki. Puhdistautumisen hetki seurakunnassa on suuri kampusyliopistoherätys. Tarkoittaa, että Herra ei ole unohtanut meidän nuoriamme. He tapasivat olla paholaisen ruokaa, mutta näette tässä selvästi toinen Pietarin kirja, luku 2. Hän varoittaa tämän päivän seurakuntaa, että tämä tapahtuisi, tämän täytyy tapahtua. On vain ajan kysymys. Te näette, mitä on meneillään siellä seurakunnissa, etkä salaisesti. Aivan kuten paholainen tuli sinne puutarhaan. He salaa kuljettavat sisään turmiollisia harhaoppeja, kieltävätpä Herran Jeesuksenkin, joka on heidät ostanut. Ja tuottavat itselleen äkillisen perikadon. Herran hyvin nopea tuodessaan heidän tuomionsa. Ei hän halua viivytellä tuomiotaan tuon heille, joten hän sanoo, että he salaa kuljettavat sisään harhaoppeja. Eivät he tule ja sano, että tiedäthän, olen tullut toisen evankeliumin kanssa, haluan, että menet helvettiin. Eivät he sano noin, vaan he salaa kuljettavat sisään turmiollisia harhaoppeja. Ja kaksi on meidän fokuksemme, ja hän sanoi, että moni on seuraava heidän irstauksiaan. Heidän irstasta menoaan lähtevät monet seuraamaan. Tämä on ihmeellistä. Hän sanoo, että monet tulevat seuraamaan heidän irstauksiaan. Tämä on tosi sokeraavaa, siunatut ihmiset. Hän sanoo monet. En tiedä, oletko hämmästynyt tästä, mutta hän sanoi, että monet, tarkoittaa, että ei muutamat, joten hän puhuu siitä leveästä tiestä, jos ymmärrät tämän, että monet kävelevät leveällä tiellä. Miksi he tekevät noin? Miksi he tekevät se niin, siunatut ihmiset? Se syy, miksi hän sanoi, että moni seuraa heidän sitä erstausta, sitä väärää tietä, niitä langeneita saarnaajia, sen syyn tähden, minkä annoin, se, miten Herra määräsi kristillisen vaelluksen, kun hän asetti kärsimyksen kristillisen vaelluksen keskiöön. Tästä Herra puhuu tässä, että koska Herra Jahve, hän on määrännyt kärsimyksen kristillisellä vaelluksella, kristillisellä tiellä. Hän sanoo, sen postmodernismin tähden, tämän päivän kristillisyys, joka on niin postmodernia, se on postmodernia kristillisyyttä. Ja ihmiset ovat niin kehittyneitä, missä on ihmisoikeuksia,
teillä on oikeuksia terveyspalveluihin, turvallisuuteen, teillä on oikeuksia asumukseen, teillä on kaikkia ihmisoikeuksia. Joten he jättävät uskonsa. Toinen Pietarin kirja luku 2. Minun mieleni on yhdessä. Okay. Ja heidän irstasta menoa lähtevät monet seuraamaan. Ja näiden takia totuuden tie tulee häväistyksi, tarkoittain, että he häpäisevät Jeesuksen tien. Nyt alatte näkemään, mitä tapahtuu tämän päivän seurakunnassa ja mitä Herra sanoo tässä. Se profetia, jonka hän antoi, että he tulevat häpäisemään Jeesuksen ja pilaamaan kaiken. Joten kun ne toiset uskonnot, jotka katsovat tätä, he tulevat kääntymään pois Jeesuksen luota. He eivät halua vastaanottaa Jeesusta. Ja moni on seuraava heidän pahoja opetuksiaan ja häpeällistä moraalittomuutta. Joten Herra luonnehtii tässä niitä opettajia, niiden identiteettiä, noiden langeneiden saarnaajien identiteettiä, jotka ovat valheapostoleita, vääriä profeettoja, valheopettajia, jotka tuovat lihan evankeliumia, sitä materialismia, joka sanoo tässä ja nyt, jotka ovat tulleet saastuttamaan Jeesuksen evankeliumin. Hän nyt luonnehtii heitä välittömästi. Hän antaa heidän luonteen piirteensä. Siunatut ihmiset, olemme takaisin linjoilla. Tarkastelemme toinen Pietarin kirja luku 2. Me näimme, että hän sanoo, että monet tulevat seuraamaan heidän irstauksiaan ja heidän tähteensä totuuden tie tulee häväistyksi, tarkoittain, että he pilaavat Jeesukselle. Herra nosi tämän varoituksen seurakunnalle nyt, mutta tämä on ihan uskomatonta ajatella, että jopa seurakunnan alussa oli jo tämä ongelma, että oli väärää harhaoppia, oli vääriä apostoleita, vääriä profeettoja. Se jo ilmestyi alkuseurakunnassa. Tämä on ihmeellistä, kuinka paholainen oli niin nopea. Ja kun katsotaan muita raamatun käännöksiä, toinen Pietarin kirja luku 2, sitten hän luonnehtii myöskin heitä. Voit poimia tästä joitakin niistä ominaisuuksista, mitä on noilla väärillä profeetoilla, valheapostoleilla ja väärillä opettajilla, jotka vievät tuota maailman evankeliumia eteenpäin. Yksi raamatun käännös sanoo seuraavaa. Ja moni on seuraava heidän pahoja opetuksiaan, tarkoittain, että ne opetukset ovat pahoja. Katsokahan tätä nyt. Ja tämä tapahtuu suoraan sisällä seurakunnassa. Ja hän sanoo, että monet seuraavat heidän pahoja opetuksiaan ja heidän häpeällistä moraalittomuuttaan. Hän sanoo teille, että nyt voitte kertoa suoraan, keitä he ovat. Jos näet, että ne opetukset ovat pahoja, joidenkin opetukset ovat pahoja, sitten voitte kertoa, että nuo ovat heitä. Sitten hän sanoo, että häpeällistä moraalittomuutta. Yksi identiteettipiirre on se fakta, että he tuovat sinne moraalittomuutta. Heidän oma elämänsä on täynnä moraalittomuutta. Ja numero 2, heidän seuraajansa ovat myöskin moraalittomuudessa, koska opettaja kuin lammas, kuin opettaja kuin oppilas. Joten hän antaa tässä
viisauden avaimia, jotta voitte identifioida, keitä ne ovat, jotta voitte välttää heitä. Hän sanoo, ja moni on seuraava heidän pahoja opetuksiaan ja heidän häpeällisiä moraalittomuuksiaan, joten heidän opetuksensa ovat pahoja, tarkoittaen ei pyhiä. Heillä ei ole vanhurskaita, pyhiä opetuksia. Sitten hän sanoo, että heidän häpeällisiä moraalittomuuksiaan, tarkoittaen, että he ovat häpeällisiä heidän tilassaan. Ja he ovat moraalittomia, tarkoittaen, että jos katsot heidän seurakuntiaan, naiset kulkevat puolialasti minihameissa ja rinta avoinna. Se, minkä näette seurakunnassa tänä päivänä, tämä tulee olemaan se ominaisuuspiirre heidän presentaatiostaan, miltä he näyttävät, miten he, ja mikä tulee merkkaamaan heidän seurakuntansa. Hän sanoi, että näiden opettajien tähden totuuden tie tulee häväistyksi, tarkoittaa, että he häpäisevät armon tien ja loistelijan Jeesuksen evankeliumin. He häpäisevät Jeesuksen kallisarvoisen uskon. He häpäisevät Jeesuksen pelastuksen. He häpäisevät sen. He pilaavat sen nimen. Toisin sanoen, toiset ihmiset eivät halua olla uudesti syntyneitä, kun he katsovat, kuinka kristityt käyttäytyvät. Tämä on niin kuin ihan huippukohdassaan nyt globaalisti. Nyt kun muslimit katsovat kristittyjä, miten he pukeutuvat, he eivät halua, että heidän tyttärensä menevät tuohon uskontoon. Silloin pilaat Herralle ja evankeliumille, teet pilaat kaiken. Jos katsot toista Raamatun käännöstä, hän sanoo, ja moni ei vain muutama. Muistakaa, aina moni tarkoittaa, tämä on se leveä tie, jonka näet Matteus 7, jakeet 13-14. He, jotka tulevat valitsemaan kävellä sillä leveällä tiellä, he näkevät, että siellä kapealla tiellä käveleminen, se, joka on rajoitettu tie, se kapea tie, on liian vaikea heille. Liian vaikea, raskas heille, he sanovat niin. He väittävät, että se on mahdotonta, ja siksi tämä yhdistää teidät, toinen Pietarin kirje, luku 1 ja 3, se jumalinen voima, jonka tarvitset, se pyhän hengen voitelu, jonka tarvitset nyt, auttaakseen sinua, voimaannuttaen sinua, joten tämä on tosi voimallista, joka tämä puhdistaa seurakuntaa, tämä sanoma, erityisesti tässä hetkessä ja näinä päivinä, milloin moraalittomuus ja maailmallisuus ja modernismi on täyttänyt kristityn pelastuksen, uskovan elämän. Joten eri Raamatun käännöksessä hän sanoo, ja moni on seuraava heidän irstauksiaan, irstasta menoaan. Tätä haluan käsitellä nyt. Ja monet tulevat seuraamaan heidän irstauksiaan, irstasta menoaan. Ja heidän tähteensä totuuden tie tulee häväistyksi, katsokohan tätä, mustamaalatuksi. Joten tämä on mustamaalausta, mitä nuo saarnaajat tekevät ja he, jotka seuraavat heitä. Se on pilkkaamista. Se on Jumalan pilkkaa, pyhän hengen pilkkaa. Tämä on tosi peljättävä asia, minkä Herra nostaa tässä. Totinen varoitus, jolla on suora vaikutus siihen, missä vietät ikuisuutesi. Että tulee olemaan joitakin saarnaajia, jotka tulevat seurakuntaan, jotka tuovat Jumalan pilkkaa ihmisten uskovien elämään. He laittavat sinut tekemään pyhän hengen pilkkaa, ettekö olekin nähneet sen. Tänään he eivät edes pelkää tehdä pyhän hengen pilkkaa, koskea Jumalan kirkkauteen, he eivät pelkää. Kuitenkin seuraamukset ovat kuolettavat, ne ovat ikuiset.
Joten jos menet toiseen Raamatun käännökseen, hän sanoo, ja moni on seuraava heidän irstauksiaan. Ja lähtevät monet seuraamaan, ja näiden takia totuuden tie tulee häväistyksi. Hän kutsuu sitä häväistyksi. Hän puhuu irstauksista ja pahoista opetuksista ja häpeällisestä moraalittomuudesta. Eri käännökset nyt puhuvat näin. Nyt hän alleviivaa tässä heidän ominaisuuksiaan, jotta et voi koskaan sanoa, että et pystynyt ymmärtämään heidän irstauksiaan. Ja monet seuraavat heidän irstasta menoaan, lähtevät monet seuraamaan, ja näiden takia totuuden tie tulee häväistyksi, hän sanoo pilkatuksi ja häväistyksi, mustamaalatuksi, pilkatuksi, häväistyksi. Näettekö, kuinka hirvittävää tämä on? Ja toinen Raamatun käännös hän sanoo, ja moni seuraa heidän pahoja teitään, ja heidän tähteensä totuuden tie tulee häväistyksi, ja siitä puhutaan pahaa. Mustamaalataan, laitetaan häpeään, mustamaalataan, herjataan, panetellaan, häpäistään, pilkataan, haukutaan. Tämä on vakavaa. Toinen Raamatun käännös sanoo, ja moni. Kaikki Raamatun käännökset sanovat, he pitävät sen sanan moni. Se fakta, että moni, suurin osa kristityistä löydetään sieltä. Tämä on tosi surullinen skenaario totisesti. Toinen Raamatun käännös sanoo, ja moni on seuraava heidän pahaa käytöstään, irstasta käytöstään, ja heidän tähteensä totuuden tie tulee häväistyksi. Joten siunatut ihmiset, tämä on se, mitä meillä on, meidän viitesanan paikkaamme tässä. Ja te näette nyt, että sen tähden, että se tie, minkä Jeesus määräsi seurakunnalle, se on veren tahrima tie, se on veren merkkaama tie. Sen veren tahraaman tien tähden, jonka Jeesus suunnitteli seurakunnalle seurata. Tiedättehän, meidät on määrätty seuraamaan sitä veren tietä. Jeesus vaelsi sillä tiellä. Meidät on kutsuttu kävelemään sillä veren tahrimalla tiellä, sen kärsimyksen tähden ja vainojen tähden, joka merkkaa sen veren kyllästävän tien, jonka Jeesus määräsi seurakunnalle. Nyt se modernismi tässä päivässä saa aikaan sen, että tämän päivän seurakunta niin ostaa sen saatanan valheen, koska paholainen lähettää agentteja seurakunnalle ja sanoo, ei, tämä pyhyyden tie, se, että pidätte pitkiä hameita ja pitkiä takkeja, tämä on liian raskas teille, ei. Tulkaa, näytän teille toisen tien. Paholainen aina valehtelee seurakunnalle, että voitte seurata toista tietä ja vieläkin päätyä uuteen Jerusalemin Jumalan valtakuntaan. Tämä on se sama valhe, jonka hän antoi Aadamille ja Eevalle, kun hän valehteli heille, että he voivat vieläkin seurata toista tietä, joka on tottelemattomuuden ja itsemääräytyvä tie, ja vieläkin päätyä Jumalan valtakuntaan, Jumalan läsnäoloon, ja Jumala osoitti heille, että he ovat väärässä. Ensimmäinen Mooses 3. Ovi suljettiin välittömästi, kun Aadam ja Eeva lankesivat heidän pääsynsä elämän puulle Jumalan luokse. Estettiin. Muistakaa, elämän puu on se paikka, jossa Isä Jumala on. Se on paikka, jossa paratiisi on. Joten tässä myöskin näette, kuinka paholainen valehtelee heille, että he voivat seurata toista tietä.
ja vieläkin päätyä he taivaan valtakuntaan, Jumalan valtakuntaan, joka on absoluuttinen valhe. Herra sanoo, että voi uskoa tuollaista, koska hän sanoo, että he ovat tulleet ja he valehtelevat teille. Ja he sanovat, että pyhyyden tie, jonka Jeesus vihki seurakunnalle, se veren tahrima tie, se on liian raskas. Se on liian raskas. Tulkaa, näytämme teille kevyemmän tien, jossa on muovinen kevyempi risti. Kuinka tämä on mahdollista? Tämä on se varoitus, jonka hän nostaa tässä. Hän nostaa tässä, koroittaa tässä. Joten Herra varoittaa, että vääriä profeettoja ilmestyisi. He tulevat nousemaan seurakunnassa, Kristuksen ruumiissa. Tämä on se punainen lippu, se varoitus, jonka Herra nostaa tässä. Ja hän sanoo, että he tulevat käyttämään eksytystä saman aikaan sen, että uskovaiset kieltävät Jeesuksen herrauden. Kun katsot tämän päivän seurakuntaa, se miten hän elää niin maailmallisesti ja maailmassa, ja kuinka hän on sisällyttänyt synnin elämäänsä. Eikö se olekin totta, että tämän päivän seurakunta on pois Jeesuksen herrauden alta silloin, koska Jeesus on pyhä, jopa pyhä henki, kun hän tulee, hänellä on yksi missio, paljastaa Jeesuksen pyhyys, jotta hän voi valmistaa pyhän seurakunnan Jeesukselle. Joten tässä toinen Pietarin kirja luku 2, jakeessa 2 hän sanoo, että on varoitus, että nämä väärät profeetat, valheapostolit ilmestyisivät ja he toisivat seksuaalista moraalittomuutta. Ja sitten tuolla tavoin tehden he rohkaisisivat seurakuntaa tekemään niin. Mitä näette seurakunnassa? Minihameita, naiset paljastavat itsensä ja nuoret miehet ovat ihan kontrolloimattomasti käyttäytyvät irstauksissa. Tämä on täsmälleen se skenaario, joka tapahtuu juuri nyt seurakunnassa. Vääriä opettajia, jotka tuovat menestysteologiaa, evankeliumia, joka on lihalle makeaa, irstautta, käyttäen aistillisuutta. Se ei ole pyhä evankeliumi, se ei ole vanhurskas evankeliumi. Se ei tule olemaan Jeesuksen evankeliumi, vaan jotakin aivan muuta, mutta sisällä seurakunnassa, joten paholainen juonissaan, hän johdattaa heidät ulkona tuolla huumeisiin, prostituutioon, alkoholismiin, pettämiseen ulkona tuolla, epäjumalan palvontaan ulkona tuolla, mutta hän ei unohda tulla seurakuntaan ja nyt tuoda nämä sudet sinne. Tämä on vakavaa. Hän sanoo, nämä väärät opettajat laittavat, kieltävät jopa Herrankin, ja he tuovat harhaoppeja, ja ovat mukana seksuaalisessa moraalittomuudessa, ja siten myöskin rohkaisevat Kristuksen ruumista myöskin tekemään niin, osallistumaan seksuaaliseen moraalittomuuteen. Eikö tämä olekin se, mitä näette seurakunnassa tänä päivänä, kun teillä on nuorten yökokous seuraavana aamuna, paljon kondomeja, täytyy kerätä sieltä seurakunnan pihalta. Tämä on hirvittävää. Absoluuttisen kauhistuttavaa. Ja muistan, se näkyy, jonka Herra näytti minulle monia vuosia sitten, ja jaoin sen tämän radion kautta, Jeesus on Herra radion kautta. Kun hän näytti minulle Kristuksen lampaat, lampaat olivat sisällä teltassa, sitten yhtäkkiä siellä sisällä teltassa sudet ilmestyivät ja alkoivat raatelemaan lampaita. Jotkut purivat vatsasta ja sitten raatelivat ja se oli täynnä verta se koko paikka. Söivät heidän sisäelimensä ja sitten hyppäsivät seuraavaan. Sitten se todella raatelivat ne lampaat siellä.
jaoin tämän näyn teille livenä radiossa. Tämä on se, mitä Herra puhuu tässä. Niin että kun katsoin tuohon näkyyn, näin seurakunnan, näin monta lammasta tuhottuna ja ruoho oli täynnä verta, kun he purivat ja raatelivat ja repivät ja tuhosivat ja tappoivat niitä lampaita siellä, syöden niitä. Se oli iljettävää katsella. Se ruoho oli sisällä seurakunnassa täynnä verta. Ja sitten ruumiin kappaleita siellä täällä, sisäelimet siellä täällä, ja he vain purivat ja hyppäsivät seuraavaan. Tämä on se, mitä Herra Jeesus puhuu tässä. Tämä on se, mitä Herra Jahve puhuu tässä. Että vääriä opettaja ilmestyy seurakuntaan sisälle Kristuksen ruumiiseen. Ja he tulevat käyttämään valheita, eksitystä, evankeliumia, joka he tietävät, että se voit nauttia siitä. He sanovat, ei tuo pyhyyden tie ja parannuksen teon tie, vanhurskauden tie on liian raskas. Me olemme moderneja ihmisiä. Tule, minä näytän sille modernin tien, kevyemmän tien. Se vie samaan paikkaan. He eivät kerro sinulle, että se tie, jonka hän näyttää sinulle, vie helvettiin. Ei. He laittavat suuren liikennemerkin, jossa lukee tie taivaaseen valotaulun. He käyttävät eksitystä. He vetävät seurakunnan pois Jeesuksen herrauden alta ja Jeesuksen pyhyyden alta pois. Välittömästi kun hylkäät Jeesuksen pyhyyden, olet astunut ulos Jeesuksen herrauden alta. Välittömästi kun astut pois Jeesuksen verin ja ristin alta, olet astunut pois Jeesuksen herrauden alta. Tämä on absoluuttisen selvää. Absoluuttisen selvää. Joten tämä on se, minkä Herra nostaa tässä punaisena lippuna. Hän sanoi, että ei, nämä väärät opettajat, he osallistuvat siihen pahimpaan seksuaaliseen perversioihin ja moraalittomuuteen ja syntiin sisällä seurakunnassa. Ja sitten he rohkaisevat myöskin seuraajiaan. Monet seuraavat heitä, heidän seuraajansa. Kristityt, uskovaiset, tekevät sitten samanlailla seksuaalista moraalittomuutta, perversioita. Toisin sanoen hän sanoo, kuka tahansa, joka istuu heidän opetustensa alla, seuraavat heidän seksuaalista moraalittomuuttaan, sitä moraalitonta pukeutumista. Pukeutuminen seurakunnassa todistaa, että tämä hetki on saapunut. Se nuorten moraalittomuus seurakunnassa todistaa tästä. He kävelevät seurakuntaan, he ottavat nuoren tytön sieltä, he hylkäävät lapsensa ja vaimonsa, ja he rakentavat toisen perheen. Pettäminen, aviorikokset todistavat tästä. Ne todistavat tästä. Ja hän puhuu aistillisuudesta, irstauksista ja perversioista. Käyttäen, se on lihallista, pornografiaa, moraalittomuutta ja niin edespäin, kaikkea tällaista. Voimmeko askel askeleelta mennä eteenpäin tällä matkalla, jotta voimme ymmärtää sen punaisen lipun, sen varoituksen, jonka Jeesus nostaa tässä? Toinen Timoteus. Kääntäkää kanssani toinen Timoteuksen kirje. Toinen Timoteus, siunatut ihmiset. Luku 4. Toinen kirja Timoteuksen luku 4 ja 3 hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo. Toinen kirja Timoteuksen luku 4 ja 3. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhyynsä haalivat itselleen opettajia,
Ja he olivat itselleen halunsa mukaisia opettajia kuullakseen sitä, mitä kulloinkin mieli tekee. Ja kääntävät korvansa pois totuudesta, Jeesuksen totuudesta, ristin totuudesta, veren totuudesta, pyhyyden totuudesta, parannuksen teon totuudesta, vanhurskauden totuudesta. He kääntävät korvansa pois tuolta totuudelta ja kääntyvät taruihin, kuuntelemaan taruja, joka viihdyttää heidän lihaansa. Tämä on se aika ja skenaario, minkä Herra nosti toinen Pietarin kirjassa luvussa 2 tälle tämän päivän modernille seurakunnalle. Tämä on tarkalleen se, mitä Herra nosti varoituksena teille kristittyinä, kun hän sanoi, että valheopettaja ilmestyy, jotka tuovat irstauksiaan ja saarnaavat tämän aistillista tällaista liberaaliteologiaa. He sanovat, voitte tehdä mitä huvittaa, älkää huoliko, kyllä armo riittää, ja työntäen teidät sinne leveälle tielle, joka johtaa helvettiin. Tämä on se, mitä hän tarkoitti, että tulee olemaan sukupolvi, joka tulee ilmestymään, joka tulee rakastamaan maailmaa niin paljon, että he haluavat niitä menestysteologeja, jotka lupaavat heille tämän maailman menestystä, tämän maailman asioita, hyvää elämää tässä elämässä. Ja he eivät hyväksy sitä, niitä raskaita veren ja ristin vaatimuksia. He eivät hyväksy sitä, että seurataan sitä veren tahrimaa tietä, jonka Jeesus määritteli seurakunnalle, suunnitteli. Tämä on se varoitus, jonka Herra nosti. Ja toinen kirja Timoteukselle, luku 3, jakeet 1-5. Hän sanoi, mutta tiedä se, hän puhuu profetaalisesta aikajanasta, että Messias on tulossa, että olemme lopun ajassa. Toinen kirja Timoteukselle, luku 3 ja 1. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Nyt hän laittaa teidät ymmärtämään, että viimeiset päivät ovat saapuneet. Että he, jotka ovat viisaita, niin alkaisivat valmistautumaan. Hän sanoo, mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa, enemmän kuin Jumalaa rakastavia, nautintoja rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, tarkoittain, että he ovat niin kuin, heillä on sen tyyppinen jumalisuuden ulkokuori. He ovat ulkonaisesti hurskaita, mutta he kieltävät sen voiman. Hän sanoi sen kaltaisia karta. Eikö tämäkin se varoitus, jonka Herra nosti toinen Pietari luku 2 ja 2, kun hän varoitti niistä vääristä opettajista, jotka ilmestyvät näinä päivinä. Tämä on ihmeellistä, että elämme sukupolvessa, jossa meidän kun yhdistät tämän päivän opettajat siihen, mitä näet. Toinen Timoteus 3 ja 1-5, niin näet, että tämä on niin kuin mätsää, on niin kuin parit. Se on ihan samanlainen peilikuva. Tämä sukupolvi rakastaa itseään. He ovat ylpeitä. He ovat herjaajia, tottelemattomia vanhemmilleen, epäpyhiä, ilman rakkautta.
ilman itsekuria, brutaaleja, rakastaen nautintoja, niin edespäin. Se on täsmälleen tämä sukupolvi, jota kuvaillaan tässä. Tämä sukupolvi, kristittyjä, heitä kuvaillaan toinen Timoteus, luku 3, jakeet 1-5. Ja se saa aikaan sen, että he ovat täysin saatavilla niille väärille opettajille, koska jos rakastat rahaa, he tulevat ja opettavat teille rahasta. Jos rakastat nautintoja, he tulevat ja opettavat, antavat teille avoimen alueen, että voit tehdä mitä haluat, voit tehdä lihan tahdon, tehdä mitä huvittaa. Tämä on se tragedia, joka on tullut tämän päivän seurakuntaan, nyt kun valmistaudumme Messian tulemukseen. Tämä on se, miten valmistaudutte, että tiedätte ja tiedostatte tämän eksityksen vaarat, ja voitte varoa näitä menestysteologeja seurakunnassa, vääriä opettajia seurakunnassa. Kun olette tietoisia tästä, että on vääriä opettajia seurakunnassa, jotka saarnaavat menestysteologiaa, eivätkä saarnaa pyhyydestä, sitten voitte pysyä poissa heidän luotaan ja kävellä sillä kapealla veren tahrimalla tiellä, jonka Jeesus määräsi teille. Tämä on se sanoma ja varoitus liittyen ylöstempaukseen, jonka Jeesus antaa, toinen Pietarin kirje, luku 2. Hän sanoo, kun näette tämän tyyppisiä ominaisuuksia, rahan rakkautta, nautintoja, rakastamia, jos olet tuossa muodossa, olet täysin haavoittuvainen ja saataville niille väärille opettajille tässä ajassa. Siksi hän sanoi, että monet, tarkoittaa nyt suurin osa, on kulkea sillä leveällä tiellä, se leveä tie, joka johtaa kadotukseen, joka johtaa helvettiin, tulijärveen, ja katson seurakuntaa, näen Herran silmin, joskus Herra vie minut halki maailman katsomaan seurakunnan tilaa, suurin osa, yli 90% ovat matkalla helvettiin, tämä on uskomatonta, että se on ilmiselvää tässä, ja kuitenkin niin salattua heille. Ja hän sanoo, sananlaskut 29. Sananlaskut 29. Ennen kuin menemme sinne. Sananlaskut 29 ja 18. Aloitaan siitä. Ihmeellistä, siunatut ihmiset. Sananlaskut 29 ja 18. Ellei profeettoja ole, kansa villiintyy. Onnellinen se, joka Herran lakia seuraa. Hän sanoo, missä ilmoitus puuttuu, siinä kansa käy kurittomaksi. Autua se, joka noudattaa lakia. Sananlaskut 29.18. Ellei profeettoja ole, kansa villiintyy. Onnellinen se, joka Herran lakia seuraa. Missä ilmoitus puuttuu, ilmestys puuttuu, siinä kansa käy kurittomaksi. Heistä tulee kontrolloimattomia lihassa. Autua se, joka noudattaa lakia, joka noudattaa ohjeistuksia, viisauden ohjeistuksia, ihmeellistä. Hän sanoo, että kun katsot tämän päivän sukupolvea, ja he ovat täysin kurittomia. Sitten ymmärrät, että he ovat suljettujen taivaiden alla, ei ole ilmestystä ollut, Jumala ei ole puhunut heille. Ja se liha, heidän lihansa, on niin suurta. Se on ihan kuriton. Se ihan villiintyy, se heidän lihansa. Täysin kontrolloimattomasti he menettivät itsekurinsa. Kun katsot sitä, kuinka seksuaalissynti kukoistaa seurakunnassa, voitte kertoa, että he eivät ole vastaanottaneet ilmestystä, että Messias on tulossa. Ilmestystä sanasta, ilmestystä rististä, että risti on pyhyys.
ilmestystä armosta, että armo on pyhä, että ilman pyhyyttä ei ole armoa. Sitten Jeremian kirja. Luku 6. Vieläkin määritellen näitä saarnaajia, niitä vääriä saarnaajia. Toinen Pietarin kirja luku 2 ja 2 saarnaajia. Ja heidän harjoitustaan, mitä he tekevät Herran huoneessa, se, miten he pilaavat asiat. He tuovat sen väärän evankeliumin. He pilaavat pelastuksen. He pilkkaavat Jeesusta. Pilkkaavat Jumalaa. Pilkkaavat Jeesuksen verta ja ristiä. Jeremia 6, jakeet 13-14 hän sanoo, sillä kaikki niin pienet kuin suuretkin pyytävät väärää voittoa, hankkivat väärää voittoa. Hän sanoo, kaikki niin profeetat kuin papitkin harjoittavat petosta, pettävät kansaa. He parantavat minun kansani vamman kepeästi. Sanoin, rauha, rauha, vaikka ei rauhaa ole maan ja Jumalan välillä, ihmisten ja Jumalan välillä. Katsokahan tätä nyt. Hän määrittelee väärät opettajat, jotka hän on merkannut. Toinen Pietarin kirja luku 2, jaket 1-3, ja tietysti 4-9 on heidän tuomionsa, heidän nopea tuomionsa, ja heidän seuraajansa eivät joutuvat myöskin tuohon tuomioon. Herra tuo tässä selvästi esille. Hän tuo tässä esille seurakunnan tilan, niin kuin se on tänä päivänä. Että jos he eivät tee parannusta, he eivät tule menemään kirkkauden valtakuntaan. Hän sanoo, että nuo saarnaajat, mistä hän varoittaa teitä, toinen Pietarin kirja luku 2, jae 2, jakeet 1-3, nuo opettajat, ne irstaat ja moraalittomuuksien opettajat, he tulevat ja lupaavat teille hyviä asioita. He sanovat, Jumala on rauha, Jumalalla on rauha kanssa, ne ei väliä tilastanne, teidän hengellistä tilastanne. Että vaikka olette synnissä, he sanovat, ei, Jumala rakastaa sinua, itse asiassa hän haluaa siunata sinua. Tämä on se, miten kuolettavaa heidän retoriikkaansa on seurakunnassa. Siksi hän sanoo, että he tuovat heidän pahat opetuksensa seurakuntaan. Pahat. Tämä on vakavaa. Nämä pahuuden opettajat. Ja hän sanoo, he sanovat teille, ei, rauha, rauha. Jumalalla on rauha kanssanne. Miksi te huolehtisitte? Ja kuitenkin kävelette siellä leveällä tiellä ja olette täynnä syntiä ja olette menossa helvettiin. Ja kuitenkin ilman pyhyyttä ei kukaan tule menemään Jumalan valtakuntaan. He sanovat teille, he näkevät, että te, vaikka teillä on minihame ja te metsästätte miehiä, he sanovat, ei sillä väliä, että tämä on modernia aikaa. On vapaus modernissa kristillisyydessä. Armo kyllä riittää, älkää huoliko. He näkevät ihmiset synnissä, ja he sanovat, älä huoli, olkaa rauhassa, Jumala on rauhassa kanssanne. Kuinka se on mahdollista? Kuinka se voi olla mahdollista? Ja hän sanoo, kaikki saarnastuoli, papisto, väärät profeetat, valheapostolit, he ovat ahneita voiton perään, niin kauan kuin annat heille rahaa, he antavat teille hyviä profetallisia sanoja, kun annatte heille rahaa. Kun laitatte heidän suuhunsa jotakin syötävää, he aina antavat teille hyvän sanan. Mikä tragedia. Hän sanoo, että suurimmasta pienempään he ovat, pyytävät voittoa, siksi he saarnaavat rahasta. Voitte kertoa, keitä he ovat. He aina puhuvat, kylväs siemen. Ja sitten kysyt, missä teidän rampanne ovat, jotka kävelevät. Ei ole. Ei ole edes sokeita silmiä, jotka näkevät.
missä on heidän herätyksensä? Nolla. Kun taivas lähettää profeetan, niin täytyy olla herätys, joka pystyy, jonka taivas ja maailma pystyy näkemään. Missä on heidän herätyksensä? Missä on heidän rampaansa, jotka kävelevät, jotka ovat nostaneet? Missä ovat heidän kuuronsa ja sokeansa, jonka korvat ja silmät ovat avanneet? Kuinka voitte väärin käsittää tämän, kun Jumala liikkuu halki maailman niin väkevällä tavalla? Ja hän sanoo, että he tulevat olemaan ahneita rahan perään, jos menette Jesaja 56, se pahenee, jopa pahenee siellä. Jesaja 56, jakeet 9-12, se vieläkin pahenee siitä. Hän sanoo, kaikki kedon eläimet tulkaa syömään, te metsän eläimet kaikki. Tämä on sanoma, jonka halusin antaa globaalissa kokouksessa, mutta Herra pidätti minut poissa. Hän ei sallinut minun tulla alas sunnuntaina. Jesaja 56 ja 9. Kaikki kedon eläimet tulkaa syömään, te metsän eläimet kaikki. Israelin vartijat ovat kaikki sokeita. Nyt Herra kuvailee heitä. Herra nyt kuvailee heidän identiteettiään. Hän alleviivaa heidän ominaisuuksiaan. Hän sanoi, he ovat sokeita. Tarkoittaa, he eivät voi nähdä. Kun korona tuli, he eivät pystyneet näkemään sitä. Kun Messias on tulossa, he eivät ole nähneet sitä. Kuinka sokea voi sokeaa johdattaa? Hän sanoo, Israelin vartijat ovat kaikki sokeita. Eivät he mitään käsitä. He ovat kaikki mykkiä koiria. Tarkoittain, he eivät voi hälyttää teitä, kun vaara on tulossa. Jotka eivät osaa haukkua. He näkevät unta. Makailevat, nukkuvat mielellään. Ja näillä koirilla on vimmainen nälkä. Ei niitä mikään täytä. Ja tällaisia ovat paimenet. Eivät pysty mitään huomaamaan. He vain työskentelevät mahansa varten. Heidän evankeliuminsa on mahansa varten. Siksi hän puhui, että niillä on vimmainen nälkä. Eivät pysty mitään huomaamaan. Eivät mitään ymmärrä. He eivät lähde pois pahuudesta. Ovat kaikki kääntyneet omille teilleen. He eivät käänny siis Herran puoleen. He etsivät kukin omaa voittoansa, kaikki tyynni. Tulkaa, minä, he sanovat. Minä hankin viiniä. Ryypätkäämme väkevätä. Juodaan yhdessä. Olkoon huomispäivä, niin kuin tämäkin, ylinpalttisen ihana. Ja hän sanoo, puhuu niistä saarnaajista, jotka keskittyvät materiaaliseen voittoon. He saarnaavat yksityislentokoneista. He saarnaavat USAn viisumeista, että kun kylvät siemenen, niin saat viisumin USAan. He saarnaavat kaikista rahavirroista, rahallisesta menestyksestä. Hän kuvaa heitä tässä ja hän varoittaa seurakuntaa. Hän sanoo, pysykää pois heidän luotaan. He johdattavat teidät helvettiin sillä leveällä tiellä. Leveällä tiellä. Vaeltaa pyhyydessä tässä hetkessä voi tuntua hyvin raskalta nyt, mutta lopussa pääsette Jumalan lepoon. Ja kuitenkin, kun valitsette sen helpomman tien, sen kevyemmän ristin, niin lopussa tulee olemaan uskomatonta, hirvittävän raskasta ja ikuisesti. Tämä on se, mistä hän puhuu tässä. Toinen Pietarin kirja luku 2, jakeet 1-3. Hän nostaa varoituksen näistä vääristä opettajista,
jotka ovat pilanneet pyhyyden tien. Toiset epäjumalan palvelijat katselevat, kuinka kristityt elävät synnissä, eivätkä he kunnioita Jeesusta. He ovat nyt tuoneet Jumalan pilkkaa totuuteen. Kuinka vakavaa onkaan tämä? Kuinka totista? Ja hän sanoo, Miikan kirja, näiden pahojen saarnaajien harjoitus, Miikan kirja, jos käännätte kanssani sinne, Miika 3. Miika, jos teillä on aikaa, luemme yhdessä. Miika 3. Miika luku 3. Miika luku 3. Jae 5 hän sanoo. Näin sanoo Herra. Nyt luen eri raamatun käännöksiä. Näin sanoo Herra. Ja niitä profeettoja vastaan, jotka eksyttävät minun kansaani, jotka huutavat rauha, kun heidän hampaissaan on purtavaa, mutta julistavat pyhän sodan sille, joka ei anna mitään heidän suuhunsa. Tarkoittain, kun annat heille $5,000, $2,000, $500, mikä tahansa se onkaan se hinta. Jos annat heille rahaa, he ovat valmiit profetoimaan teille jotakin hyvää. Mutta jos tulet heidän luokseen, etkä anna heille mitään hyvää, he ovat valmiit kiroamaan teidät. Kuitenkaan heidän kirouksissaan ei ole mitään voimaa. Nämä on niitä valehtelijoita, vääriä opettajia, mistä Herra varoittaa ja nostaa punaisen lipun, toinen Pietarin kirja luku 2 ja kesä 2. Nämä on niitä irstauden opettajia ja moraalittomuksien opettajia, moraalittomia opettajia. Toinen Raamatun käännös sanoo, näin sanoo Herra, profeetoista, vääristä profeetoista, jotka johtavat kansaani harhaan. He lupaavat rauhaa, jos joku antaa heille syötävää, mutta julistavat pyhän sodan sille, joka ei anna mitään heidän suuhunsa. Toisin sanoen, jos et anna heille mitään heidän suuhunsa mahansa ruokaa, he antavat sinulle pahan profetian. Hän sanoo, kun ruokit heitä, niin he puhuvat rauhaa sinulle. He lupaavat sinulle rauhaa ja siunauksia. Ja hän sanoo, täten tehden he eksyttävät seurakuntaa harhaan. He eksyttävät seurakuntaa tulijärveen. He eivät kuulu Jeesukselle. He eivät ole Jeesuksen herrauden alla. Kuinka traagista, siunatut ihmiset. Kuinka hirveää. Tämän päivän luopumus. Joten tämä on se, kuinka valmistautua Messian tulemukseen, olla tietoinen ja hereillä. Ja näistä tämän tyyppisestä eksityksestä, joka on seurakunnassa. Se seurakunta, jonka näin kipuavan ylös portaita taivaalla, mennen Jumalan kirkkauteen, tuo seurakunta, sillä on jumalinen voima, ja se oli tietoinen eksityksestä seurakunnassa. Ja he erottivat itsensä. He erottivat itsensä täysin tästä luopumuksesta. Tämä on se syy, miksi Herra kirjoitti tämän teille seurakuntana, jotta voitte oppia tästä ja erottautua tällaisesta, ja sitten kävellä kapealla tiellä, joka on veren tahrima, Jeesuksen veren tahrima, joka on määrätty teille, joka johtaa ristin kautta Jumalan valtakuntaan. Toisessa Raamatun käännöksessä hän sanoo, näin sanoo Herra, liittyen profeettoihin, jotka eksyttävät minun kansaani.
Hän tarkoittaa tässä vääriä evankelistoja, vääriä opettajia, menestysteologeja, niitä menestysteologiprofeettoja, kaikkia niitä. Ne sisällytetään tähän näin, kaikki ne. He. Näin sanoo Herra niistä, niitä profeettoja vastaan, jotka eksyttävät minun kansaan, jotka huutavat rauha, kun heillä on jotakin syötävää, mutta julistavat sodan sille, joka ei anna mitään heidän suuhunsa. Kuinka ihmeellistä se irstaus, aistillisuus, kuinka hirvittävä onkaan menestysteologia. Kuinka hirvittävää onkaan menestysteologiseurakunta, kuinka hirvittäviä ovatkaan menestysteologit. Joten siunatut ihmiset. Herra, siunatkoon teitä, Messias on tulossa. Muistakaa, olen nähnyt kuninkaan tulon. Olkaa aina valmiit. Teidän täytyy olla hyvin tietoisia tästä hirvittävästä luopumuksesta seurakunnassa. Siksi kun pilvi tuli, kun kirkkaus tuli, kun raamat kävelevät, niin he ovat täysin... He ovat paljastettuja, kun toin Jeesuksen verin ristin sanoman, parannuksen teon pyhyyden. Heidät riisuttiin aseista. He yrittivät taistella sitä vastaan, koska hän sanoi, että poistan heidän leipänsä ja lihansa heidän suustaan, ja niin teinkin. Kiitos. Jeesus rakastaa teitä. Todarabaa. Ja nyt tulee osa 2 heti perään. Praise the Lord, my Lord, the mightiest, mightiest prophet to the Lord. Siunatut ihmiset. Tiedän, että jotkut ihmiset olette menneet toimistoihinne, mutta voitte editoida nämä sanomat ja sitten soittaa ne uudestaan illalla. Herra puhuu siitä Grand Mega superhistoriallisesta parantumiskokouksesta, ja Jumalan kaikkivaltian ääni sanoi, katso, on tulossa historiallinen on meneillään juuri historiallinen parantumiskokous. Minun palvelijani pitävät intensiivistä historiallista parantumiskokousta, joskus 2 rampaa nousee saman päivän aikana kävelemään, joten... Tämä on voitto-voittotilanne. Tämä on valtava rakkauden mielenlaatu, siunatut ihmiset. Ja toivon, että tämä, koko tämä herätys on koko maailmalle. Tämä on hyvin tärkeä. Tulee tänne suurempi tiimi, senaatti ja hallituksen ihmisiä, tulee keskustelemaan kansallista parannuksen teon päivästä. Herra myöskin puhuu siitä Super Grand Mega historiallisesta parantumiskokouksesta. Ehkä menen kai 4. Tämä on voittotilanne, tämä on voimallinen asia. Olla Herran puolella, Herran joukossa ja laumassa. Tämä on tosi voimallinen asia, totella Herran ääntä. Joten siunatut ihmiset, olemme nähneet erittäin selvästi tässä, että Herra nostaa punaisen lipun, hengellisen punaisen lipun sille eksitykselle, joka on tullut seurakunnalleen. Ja näette, että Herra on tuonut niin paljon sanomaa teroittaakseen seurakuntaa. Ainoastaan, että meille ei ollut aikaa, koska raamat kävelevät jatkuvasti, ja Herra tekee tämän tarkoituksen mukaisesti, antaen maailman tietää tästä palveluksesta. Tämä todistaa siitä sanomasta, joka annetaan.
voitte... Katsotaan, miten pitkälle pääsemme nyt. Puhumme, mitä väärät opettajat ovat tehneet tämän päivän seurakunnassa. Herra sanoo tässä, toinen Pietarin kirja luku 2, jakeet 1-3, ja sitten keskitymme lukuun jakeeseen 2 erityisesti. Herra kaikkivaltias, Herra sanoo, toinen Pietarin kirja luku 2, että vääriä opettaja tulee seurakunnan sisälle. Tämä on nyt paholainen sisällä seurakunnassa. Ja jaoin teille kanssanne sitä näystä, kun Herra näytti minulle, kuinka se peto tuli sisälle seurakuntaan ja raateli lampaita. He vain söivät, purivat heitä vatsasta ja raatelivat heitä, ottivat ne sisälmykset ja he heittelivät niitä lampaita sinne hakkasivat heitä sinne nurmikolle. Ja nurmikko oli täynnä verta, se oli hirvittävä näky katsella. Ja sitten he vain purivat päätä ja sitten jättivät ruumiin ilman päätä. Ja toisia ne purivat reidestä, se oli hirvittävän näky, se peto Herran huoneessa syöden lampaita, raadellen lampaita. Tämä oli se näky, jonka jaoin teille tässä radiossa, Jeesus on Herra radiossa. Tosi tyrmistyttävä, shokeeraava Herran näky. Joten tämä on se, mitä Herra sanoo tässä. Ja hän sanoo, toinen Pietarin kirja luku 2 ja 2, ja monia valheprofeettoja ilmestyy. Jos katsotte tätä aikaa, milloin Herra antoi tämän varoituksen, tämä oli alkuseurakunta, kun seurakunta oli juuri syntynyt, juuri asetettu ensimmäinen seurakunta, joten ihmettelette, että miten paholainen on niin juonikas, että noin aikaisessa vaiheessa ei ainoastaan paholainen laittanut epäjumalan palvonnan uskontoja ulos tuonne, mutta myöskin sisälle seurakuntaan hän on tullut, hän on tunkeutunut sinne ja tuonut vääriä opettajia, jotka nyt eksyttävät heitä, jotka ovat valinneet Jeesuksen. Tämä on tragedia sukupolvelle. Joten kaikki valtias Jumala, toinen Pietarin kirja luku 2 ja 2, hän sanoo, ja monta väärää profeettaa ilmestyy. Ja he tuovat sisään turmiollisia harhaoppeja, salaa. He tuovat salaa sisään turmiollisia harhaoppeja, jotta uskovat voisivat kieltää Herran. Tämän olemme nähneet erittäin hyvin, selvästi. Ja että nämä väärät opettajat, he ottaisivat osaa kaikkeen seksuaaliseen moraalittomuuteen, orgioihin. Raamattu kutsuu sitä irstaudeksi. He tuovat evankeliumin, joka hyväksyy moraalittomuuden. Ja hekin ovat oikein moraalittomuuden kauppiaita. Täällä Nairobissa meillä on ollut kaikki tämä. Mä muistan, kun yhdessä kohtaa jotkut Herran tyttäret tulivat luokseni ja sanoivat, rukoile puolestamme meidän seurakunnassamme. Me vastaanotimme profeetan, niin sanotun profeetan, jostain maasta, Gaanasta. Yksi esimerkki oli Gaana. Ja kun mun pastori kertoi minulle, että mene ja palvele häntä, menin sitten ja palvelemaan häntä ja pitämään hänestä huolta, tarjoilemaan ruokaa hotellihuoneessa. Hän makasi kanssani. Tämä oli se seurakunnan kertomus. He ovat moraalittomuuden kauppiaita. Hän sanoo, että heidän luonteensa on hyvin selvä. He ovat itse moraalittomia. He ovat moraalittomia. Hän sanoo, että nämä väärät opettajat, heillä on toinen vaimo, heillä on toinen lapsi jossain. He jatkavat näin, koska he eivät kuulu Jeesukselle. He eivät ole Jeesuksen herrauden alla. Heillä ei ole Jumalan pelkoa.
joten he voivat maata kenen tahansa kanssa, naisen kanssa, ilman Jumalan pelkoa. Joten hän sanoo, että noin väärät opettajat itse ottavat osaa seksuaaliseen moraalittomuuteen. Ja täten tehden heillä ei ole mitään auktoriteettia myöskään nuhdella sitä, joten he nuhtelevat myöskin lampaita tekemään niin, he tulevat paholaiselta, he eivät ole Herrasta. Jos saat aikaa, hän tulee oikein tulen miekan kanssa tuomitsemaan heidät Jumala, jossa hän sanoo, että jos Jumala tuomitsi jopa loistelijat enkelinsä, niin entäpä te, väärät profeetat, ja myöskin heidän seuraajansa, ja myöskin hän jopa tuomitsi, aikaisemmin hän voi tuomita tänäkin päivänä, asettaakseen, että Jumalan vanhurskaus pysyy, Jahven pyhyys pysyy, se ei koskaan muutu, vaikka hän jäisi pelkän 8 ihmisen kanssa, jotka menee taivaaseen, niin sitten se on niin. Hän sanoo, että kaikki tämä on esimerkkinä tälle sukupolvelle, hän sanoo, mitä tulee tapahtumaan jumalattomille. Tämä on voimallista aikaa teroittaa seurakuntaa ja puhdistaa seurakuntaa siunatut ihmiset. Ja hän sanoo, siksi monet tulevat seuraamaan heidän irstauksiaan, ja hekin tulevat olemaan moraalittomia, niin opettaja kuin oppilas. Niin paimen kuin lammas. Ne kristityt ja uskovat, jotka istuvat heidän opetustensa alla, he seuraavat myöskin seksuaalista moraalittomuutta. Ja tämä on se skenaario, jonka näette seurakunnassa tänä päivänä, jossa abortit ovat normaaleita, jossa tytöt ja pojat asuvat yhdessä, he ovat ylistystiimissä ilman avioliittoa. Pastori ottaa tytön ja vaimo itkee. Hän sanoo, menemme konferenssin toiseen kaupunkiin ja he ovat siellä samassa hotellihuoneessa. Ei ole Jumalan pelkoa näiden opettajien seassa, jotka opettavat eksitystä ja menestysteologiaa. Ja me saavutimme paikan, jossa hän sanoi, että maksat heille rahaa, he antavat sinulle hyvän profetian. Jos te ette anna heille rahaa, he kiroavat teidät, vaikka heillä ei ole auktoriteettia tehdä sitä. Me näimme, tarkastelimme juuri heidän ominaisuuksiaan. He ottavat hyötyjä siitä modernismista, rahan rakkaudesta. He ottavat hyötyjä tämän sukupolven modernismista, jotta he voisivat ottaa monia sinne helvetin suuntaan, sinne leveälle tielle. Toinen Timoteus 4, ja 3 me näimme, ja jakessa 4, että monet rakastavat heidän puheitaan, koska he puhuvat hyviä asioita lihallenne, että tsekki sinne ja viisumi Amerikkaan. He sanovat asioita, jotka ovat teille lihalle makeita. Ja naiset juoksevat ilman kenkiä tuoleistaan, he jättävät kenkäänsä sinne lattialle ja juoksevat tuoleistaan. Hän sanoi, että nostakaa dollarin setelinne ylös. Ja sitten hän sanoo, hän ottaa $500 ja niin edespäin. He tulevat keräämään rahaa. He elävät voiton tähden vatsansa varten, hän sanoo. Ja me näimme sananlaskuissa ja Jeremian kirjassa, mitkä luimme, että he lupaavat rauhaa, vaikka tiedämme erittäin hyvin, että Jumala on pyhä. Että jos et vastaanota pyhyyttä, Jeesuksen ristin pyhyyttä, niin toisin sanoen väärin käytät Jumalan armoa ja hylkäät sen lopullisen uhrin, jonka hän antoi teidän pelastustanne varten. Ja sitten ei ole enää jäljellä kuin tuomion odotus, joka tulee polttamaan Jumalan viholliset. Sitten me näemme Jesajassa. Hän nyt luokittelee heidän tilansa. He työskentelevät vatsaa varten. He eivät voi haukkua. He vain haluavat vatsansa varten. Heidän vatsansa on heidän
edessään, kun he saarnaavat. Tämä on totta, kun katsot tämän päivän saarnaajaa. Kun tulee kuukauden loppu, hän on niin iloinen, hän potkii alttarilla, koska hän näkee, että koppa on täynnä. He näkevät, että kolehtikippo on täynnä. Se on kuukauden loppu. Näette, että hän potkii siellä. Hän on nyt iloinen, nyt erityisellä uniikissa ilossa. Hän muistaa, että hänen vaimonsa kokkasi tarpeeksi kanaa viime yönä, ja kana on vieläkin jäljellä, ja kolehtikippo on täynnä. Hän sanoi, hän on iloinen. Te ihmiset, te tiedätte voitelun. Kun Jumala voiteli minut, hän potkii siellä. Hän on niin iloinen uniikilla ilolla jostain käsittämättömästä syystä. Hän muistaa sen koppaan, kolehtikippu on täynnä, ja vaimo piti kanaa, säilytti kanaa lounaaksi. Hän voi hyvin, kaikki on hyvin. He saarnaavat voittoa varten, kun he menevät. He pyytävät sisäänpääsymaksuja, ja he pyytävät ennakkomaksuja ennen kuin he tulevat. Hebrealaiskirja. Luku 6 hän puhuu siitä tragediasta, joka laskeutuu heille. Hebrealaiskirja 6, jakeet 4-6, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, on mahdotonta, hän puhuu tässä seurakunnasta, sillä mahdotonta on niitä, jotka kerran ovat valistetut ja taivaallista lahjaa maistaneet ja pyhästä hengestä osallisiksi tulleet ja maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailman ajan voimia. Ja sitten on, hän sanoo, että on mahdotonta, jos he taas lankeavat pois, he luopuvat. On mahdotonta taas uudistaa parannukseen. Hän puhuu seurakunnasta. He ovat valaistuneet. He ovat vastaanottaneet siis Jeesuksen. He ovat nyt valaistuneet sanassa, Jumalan lupauksessa. He ovat valaistuneet siinä, mitä Jumala on säilyttänyt meille, uusi Jerusalem, uusi taivas ja maa. He ovat valaistuneet. He ovat maistaneet taivaallista lahjaa. He ovat ottaneet osaa pyhän henkeen. Tämä on seurakunta, joka on vastaanottanut jopa Jumalan jumalisen voitelun pyhän hengen. He ovat maistaneet Jumalan hyvää sanaa, toisin sanoen, sitä puhdistavaa Jumalan sanan voimaa, sitä, missä hän erottaa teidät moraalisesta rappiosta ja tämän maailman saastasta. He ovat tietoisia kaikesta tästä. Tämä on tärkeä. He ovat maistaneet tulevan maailman ajan voimia. He ovat nähneet kirkastumisen tapahtuvan heidän silmensä edessä. He ovat nähneet, kuinka Jumalan pilvi kutsuu heidät Jahven valtakuntaan. Jahve itse tulee ja tekee henkilökohtaisen kutsun heille tulla Jumalan valtakuntaan ikuiseen paikkaan. Joten tämä on seurakunta. Hän sanoo, että jos he lankeavat syntiin, niin heidät on mahdoton tuoda takaisin parannuksen tekoon. Meidän raamattumme sanoo näin, tämä profetia täyttyy, se tragedia. Jos uskoo tämän maailman vääriä opettajia, menestysteologeja, he lähettävät teidät helvettiin, koska hän sanoo, että he ristiin naulitsevat Jumalan pojan uudestaan ja uudestaan ja häpäisevät hänet ja häntä julki häpäisevät. Tämä on se, mitä hän tarkoitti toinen Pietarin kirja luku 2 ja 2, kun hän sanoi, että he häpäisevät totuuden tien, he pilkkaavat totuuden tietä, he halventavat ja nöyryyttävät Jeesuksen. He häpäisevät itse Jeesuksen. Toisin sanoen he sanovat Herralle, katso, ensimmäinen kolkata, jonka toit meille, se ei ole riittävä, se ei ole riittävä vapauttamaan meitä. Se ensimmäinen kolkata ei ole riittävä. Toisin sanoen he sanovat, se veri, jonka vuodatit kolkatalla, siinä ei ole tarpeeksi voimaa,
poistaa meitä täysin synnistä pyhyyteen Jumalan valtakuntaan. He huutavat toista Golgataa. Tästä hän puhuu tässä, ja me kaikki tiedämme, että Jeesus ei voi koskaan mennä takaisin ristille. Mikä tragedia! Toisin sanoen, Herra sanoo, että kun hän katsoo heitä, jotka istuvat näiden väärien menestysteologioiden opettajan alla, hän itkee, koska hän näkee, että he asettavat hänet häpeään, julkiseen häpeään, ja he estävät hänen. Ja sitten toiset uskonnot eivät sen takia halua vastaanottaa Jeesusta. Tämän hän nostaa tässä, mikä shokki siunatut ihmiset. Ja hebrealaiskirja 10, hän sanoo seuraavaa. Ja 26, sama armon väärinkäytön varoitus. Se menestysteologia, tämä liberalismi, jonka näette kristityn elämässä, se huokoisuus, jossa synti hyväksytään. He sanovat, älä huoli, ei, armo kyllä riittää. Näette sen ympäriinsä amerikkalaisessa televisiossa, siellä kristillisessä televisiossa näette. He ilman häpeää. Te näette sen ympäri Keniaa ja muissa seurakunnissa Etelä-Afrikassa. Etelä-Afrikassa he sanovat sinulle, ei. Jeesus ei tule pian. Ei hän tule pian. Eikä hän, jotkut Etelä-Afrikan saarnaista sanovat, ei hän tule seurakuntaa varten. Hän tulee vain poistamaan ne hyödyttömät ihmiset. Uskomatonta, että seurakunta voi langeta noin alas. Hebrealaiskirja 10, jakeet 21 ja 26 hän sanoo, sillä jos me tahallamme, ehdoin tahdoin, jos olisin sinä, niin alleviivaisin tämän tarkoittain tarkoituksenmukaisesti. Olet tietoinen, mitä sinun ei tulisi tehdä, mutta teet kuitenkin. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää Eikö tämä puhukin tämän päivän seurakunnasta? He tietävät, mitä synti on. Ja siksi, kun nuo naiset pukeutuvat minihameisiin, kun he tulevat eteesi, he yrittävät vetää sitä, he sulkevat jalkojaan ja yrittävät vetää hametta alaspäin. He ymmärtävät toisin sanoen, että tämä on syntistä. Jos me tahallamme, ehdoin tahdoin hän sanoo tässä, tahallamme tarkoituksenmukaisesti, ehdoin tahdoin, teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat, Jumalan viholliset, ja joka hylkää Mooseksen lain. Sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Sitten hän sanoo jakeessa 29, kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty ja pilkkaa armon henkeä. Joka häpäisee armon henkeä, sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava, ja vielä, Herra on tuomitseva kansansa. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin. Hän lupaa nopean tuomion, että tuomio tulee, tuomion täytyy tulla. Mutta tässä paikassa hän puhuu tarkoituksenmukaisesta synnistä. He tietävät, mitä heidän ei pitäisi tehdä, mutta he kuitenkin tekevät sen tarkoituksellisesti, täysin välittämättä Jumalasta. He istuvat tämän päivän modernien saarnaajien edessä, jotka saarnaavat menestysteologiaa, jotka saarnaavat hyvinvointia, kosketa ja omista, menestysteologit, jotka saarnaavat tämän maailman menestystä ja rikkautta rahaa.
Hän tuo tässä vakavan varoituksen. Se ei voi paeta sinun silmiesi edestä, kun luet Raamattua. Tämä on uskomatonta, se varoitus, jonka hän tuotte heille. Toinen Pietari 2:19-21, jonka olen lukenut halki maailman yhdessä hebrealaiskirjeen kanssa. Olen lukenut tämän halki maailman joka paikassa, mihin olen mennyt. Toinen Pietarin kirja, luku 2, jakeet 19-22, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, ja lupaavat heille vapautta. Hän puhuu näistä saarnaajista, jotka saarnaavat petosta, irstautta, menestysteologiaa. Hän sanoo, he lupaavat heille vapautta, vaikka itse ovat turmeluksen orjia. Sillä kenen voittama joku on, sen orja hän on. Tarkoittain synti on valloittanut seurakunnan, voittanut seurakunnan, siksi he ovat luopumuksessa. He ovat kiinni siinä. He lupaavat heille vapautta, vaikka itse ovat turmeluksen orjia. Yksi heidän ominaisuuksistaan on se, että he ovat seksuaalisessa moraalittomuudessa. He promotoivat seksuaalista syntiä. Jos katsot noita saarnaajia, ehkä miehiä tai naisia, näette ylhäällä siellä. Jos he ovat naisia, he eivät ole kunnolla pukeutuneita ja alttari on ylhäällä siellä ja he ylistävät siellä. Ja heillä on pienet niukat vaatteet ja ihmiset istuvat alhaalla siellä. Alttari on ylhäällä. He tuovat tällaista saastutusta ja moraalittomuutta Jumalan silmien edessä, maailman silmien edessä ja tuon tyyppinen seurakunta. Kaikki muut menevät sitten seksuaaliseen himoon, ette voi paeta sitä. Se on uskomatonta, mitä tämän päivän seurakunta on tehnyt ja mihin se on mennyt. Ja hän sanoo, ja lupaavat heille vapautta, vaikka itse ovat turmeluksen orja, sillä kenen voittama joku on, sen orja hän on. Sillä jos meidän Herramme ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta ovat päässeetkin maailman saastuksia pakoon, mutta niihin taas kietoutuvat ja tulevat voitetuiksi, niin on viimeinen tullut heille ensimmäistä pahemmaksi. Heidän tilansa on lopussa pahempi kuin alussa. Olisi ollut parempi heille, etteivät he olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, totuuden tietä, pyhyyden tietä, Kristin tietä, veren tietä, kuin että sen tunnettuaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Heille on tapahtunut, mitä tosi sananlasku sanoo, koira palaa oksennukselleen ja pesty sika rypee rapakossa. Sika, joka on pesty, niin palaa takaisin rapakkoon rypemään. Mikä vakava varoitus Herra tulee tässä suuressa tulessa nostamaan hänen vihaansa näitä vääriä profeettoja, valheapostoloita vastaan seurakunnassa, kun he käyttävät väärin armoa, armon väärinkäyttöä ja halventavat Jeesusta Kristusta, hänen ainokaista poikaansa. Hän tulee täydessä tulessa heidän päälleen ja hän nostaa miekan punaisen hohtavan, että hänen täytyy tuomita heidät. 1. Johannes 2. Sama varoitus. Varoittaen menestysteologeja, saarnaajat ovat hylänneet ristin ja Jeesuksen veren, ja nyt he saarnaavat toista evankeliumia, kevyempää evankeliumia, ja kuitenkin Jeesus on suunnitellut meille seurakunnalle, Kristuksen seurakunnalle, sen veren tahriman tien, sen kapean tien, joka on veren tahrima, jossa on mustamaalausta, on kärsimystä, on vainoja, on panettelua, kaltoin kohtelua. Risti on siellä. Ota ristisi joka päivä ja ristiinnaulitse lihasi. Kuitenkin sanovat ei. Se on liian raskas. Se on liian raskasta. Se on liian raskas tie, he sanovat.
Hän lyö lampaita liian kovaa tuossa tuolla tiellä. Haluamme toisen tien. Sitten valheapostolit tulevat, tulkaa. Minä näytän teille toisen tien, joka on kevyt risti, se muovinen risti, helpompi tie. Sitten löydät koko sukupolven kävelevän leveällä tiellä, jonka näette Matteus 7, jakeet 13-14. Se tie, joka johtaa helvettiin Kristuksen seurakunnan. Häntä ei voi evankelioida. Ei. Ensimmäinen Johannes. Hän kirjoitti tämän, jotta voi sitten lukea ja tämän. Luku 2, jakeet 15-18, hän sanoo, älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. He saarnaavat maailmaa teille. He esittelevät maailman seurakunnalle. Ja kuitenkin hän varoittaa tässä, että älkää rakastako maailmaa. Älkää rakastako maailmaa. Hän varoittaa tässä, älkää rakastako maailmaa. Ja kuitenkin ne väärät opettajat, ne menestysteologit, ne paholaisen agentit, jotka hän on lähettänyt seurakuntaan, ensimmäinen asia, jonka he tuovat teille, on maailma. Ne maailman hekumat. Entäpä Jumalan valtakunta? Me tiedämme, että tämä maailma on väliaikainen. Entäpä ikuisuus Jumalan kanssa? Ja hän sanoo, älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. He tuovat teille maailman rakkauden. Maailman rakkauden. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Tämä on se, mitä Herra sanoo tässä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmäin pyyntö ja elämän korskeus, mahtaileva elämä, se ei ole isästä, vaan maailmasta. Se ei tule Jahvesta, se tulee maailmasta. Ja kuitenkin he, kun he tulevat saarnaamaan, nämä ovat niitä instrumentteja, mitä he käyttävät vetääkseen luokseen. He nostavat lihan himon ja ne asiat, mitä sinun lihasi himoitsisi, helpon elämän, hyväksynnän, ne hyvät asiat tässä elämässä, silmän himon. He saarnaavat teille yksityislentokoneista ja jostain kansalaisuudesta, viisumeista jossain maassa, suuresta rahasta. Tämä mahtailevasta elämästä, he koroittavat sitä niin paljon. Ja hän sanoo tässä, kaikki, mikään noista ei tule isästä, vaan tulee tästä pimeästä maailmasta. Sitten hän sanoo, tämän maailman rakkaus ja katoaa, tämä maailma katoaa, tämä maailma katoaa ja sen himo. Mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Kuinka väkevää siunatut ihmiset. Hän sanoo, että Jumalan tahto pitäisi olla ylivertainen elämässä se kristittynä. Ja jakessa 18 hän sanoo, lapseni, rakkaat lapseni, lapsukaiset, hän puhuu seurakunnalle, nyt on viimeinen aika. Ja niin kuin te olette kuulleet, että antikristus tulee, niin onkin nyt monta antikristusta ilmaantunut. Hän viittaa heihin. He vastustavat Kristusta. He ovat täynnä seurakunnassa, hän sanoo. Seurakunta on täynnä heitä. Siitä me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Kun näette heidät ympäri seurakuntaa, aivan kuten on nyt, niin tiedätte, että Messias on tulossa. Tämä on vakavaa. Jakeessa 18 hän sanoo, että he vastustavat antikristusta, he ovat antikristuksia. Tiedämme, että mega-antikristus on tulossa, mutta ne pienet ovat jo täynnä, seurakunta on niitä pieniä jo täynnä, pieniä antikristuksia. He saarnaavat omia asioitaan ja eksyttävät seurakuntaa. He eksyttävät seurakuntaa kadotukseen. He johdattavat seurakuntaa helvettiin teurastettavaksi. He tuovat irstauksiaan.
I want to finish with sensuality that they are propagating. And how would you respond as a Christian? Thank you. Ja nyt tulee osa kolme. Mightiest prophet, the Lord. Siunatut ihmiset, olemme nähneet, että Herra nostaa vakavia varoituksia, punaisia lippuja ja varoituksia, vakavia varoituksia niistä saarnaajista, jotka ilmestyvät tässä ajassa saarnaten toista evankeliumia, eikä keskitä kristittyjä Jeesuksen ristiin. He hylkäävät Jeesuksen pyhän veren ja he saarnaavat modernia evankeliumia, joka on tosi irstas ja aistillinen, tosi moderni. Se, joka on niin mukavaa lihalle, se sopii tähän aikaan, aikakauteen. Te kuulette saarnaajan narratiivin, hän sanoo kaikkea poliittisesti oikeita asioita, jotka ovat makea lihallesi. Herra nostaa vakavan varoituksen, jotka tuovat saarnoja korvasyyhyyn. Ja se irstaus, mitä he tuovat seurakuntaan, on hirvittävää. Efesolaiskirje, luku 5. Kääntikää kanssani Efesolaiskirjeeseen lukuun 5. Jae 4 hän sanoo seuraavaa. Älköön myös rivoutta tai tyhmää lorua, typeriä juttuja, kaksimielisyyksiä, ilvehtimistä, jotka ovat sopimattomia, vaan paremmin kiitosta. Sillä sen te tiedätte ja tunnette, jae 5, ettei yhdelläkään haureellisella, moraalittomalla, eikä saastaisella, siveettömällä, eikä ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija, ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Tämä on tosi totista. Jos on joku saarna tai joku aalto, saarnaaja, jotka johdattavat moraalittomuuteen, saastaisuuteen, ahneuteen seurakunnassa, tyhmään loruun, typeriin juttuihin, kaksimielisyyksiin seurakunnassa, rivouksiin. Hän sanoi, että he johdattavat seurakunnan helvettiin, koska tuollaiset henkilöt tuovat tällaisen moraalittomuuden ja epäpuhtauden, ahneuden. He eivät voi päästä Jumalan valtakuntaan, koska he ovat epäjumalan palvelijoita. Mutta mitä näette tänä päivänä? Te näette suuria seurakuntia. Ja siellä on iso. He sanovat, että se ja se on tulossa puhumaan nuorille seksistä, seksuaalisuudesta. He mainostavat sellaista. He laittavat suurille valotauluille sellaista. Sitten sekulaari media jopa kysyy, että onko se ok, että seurakunta menee mukaan tuollaisiin luentoihin. Sitten näette, että pastori tulee sitten sinne uutisiin ja hän yrittää sitten puolustella sitä. Se näiden opetusten saarnaajien vaikutus uskovien elämässä, seurakunnan elämässä. Herra sanoo, että heidän saarnansa, ne menestysteologit, he ovat laittaneet sen linjaan modernismin kanssa. Se on tosi niin kuin lihalle makeaa, mukavaa.
Mutta mitä lihalle mukavaa on siinä, kun Jeesus roikkui ristillä? Miksi haluamme olla, miksi keskitämme sellaisen kristillisen vaellukseemme, ja kuitenkin Jumala lupasi, että se tulee olemaan epämukava vaellus. Joten kun he saarnaavat menestysteologiaa, he tuovat modernismia, he tuovat sisälle salaisesti, Raamattu sanoo, noita arvojaan siihen saakka, että löydät, että synti on tullut sisälle seurakuntaan. Näette, että teidän herkkyys synnillenne on niin kuin turta. Te ette edes tunne enää syntiä. Te olette ihan turtia synnille. Synti on niin normalisoitu. He eivät edes julista teille, että tämä on heidän tarkoitusperänsä. Eivät he sano, että tämän kokouksen jälkeen meidän tarkoitus on, että ette olisi herkistyneitä synnille enää. Että te enää varoisi syntiä. He tuovat salaisia opetuksia sydämeenne. Sitten löydätte tätä seuraavassa hetkessä, että teillä onkin moderni pelastus. Modernista evankeliumista. Moderni kristillisyys, joka pohjimmiltaan on hyväksynyt synnin ja turruttanut teidät niin, että te ette ole enää, ette ymmärrä enää Jumalan pyhyyttä. Nyt te ette enää välitä siitä. Olette ihan turtia, että pysty edes ymmärtämään Jumalan pyhyyttä enää. Synti tulee normaaliksi. Siitä tulee vitsi. Jos joku pukeutuu pyhästi, hän voi vain naurahtaa, että pastori sanoi, mikä hauska hame sulla on. He ovat normalisoineet synnin. Sitten joudut pelastukseen, jossa ei ole enää Jumalan pelkoa, ei ole enää Jumalan viisautta pelastukseen, joka tuo sisälle niin kuin itsemääräämisoikeuksen. Minulla on oikeuksia. Olen lääkäri, lakimies. Minä työskentelen pankissa. Nyt he on kaikkia oikeutuksia, mitä tulee. He oikeuttavat sen synnin, mitä he tekevät. Ette enää edes ymmärrä synnin vakavuutta enää. Ette ollenkaan. Hän tuo liberaaliteologiaa ja valheita, jossa maailma on nyt mukana seurakunnassa, tullut sisälle seurakuntaan. Kuinka vakavaa. Ja kuitenkin paholainen, joka on se agentti, joka on lähettänyt heidät luoksenne. Hän on tosi tietoinen, että jos teet noin, ja et enää vastaanota Jumalan pyhyyttä, etkä ymmärrä Jumalan pyhyyden standardeja, mitä serafit julistivat 3 kertaa. Pyhä, pyhä, pyhä on Herra kaikki valtias, iankaikkisesti pyhä. Paholainen, joka lähetti nuo menestysteologia saarnaajat seurakuntaan, hän on tietoinen, että kun hän kykenee siihen, että te enää ymmärrä Jumalan ominaisuuspiirrettäkaan pyhyys, sitten hän voi olla varma, että hän on muuttanut elämänne. Ja nyt, ette voi enää elää Jumalan pyhyyden standardien mukaisesti. Nyt olette ihan hukassa. Ette enää voi mukautua Jumalan pyhiin vaatimuksiin. Ja kun ette enää kykene mukautumaan pyhyyteen, Jumalan pyhyyteen, sitten tuo tulee vaikuttamaan siihen, kuinka palvotte Jumalaa. Nyt ette enää pysty palvomaan oikein. Sitten tuo tulee vaikuttamaan siihen, kuinka vaellat kristittyinä. Nyt et voi enää arvostaa pyhyyttä ja vaeltamaan pyhyydessä. Nyt et enää pysty siihen, koska hän tulee salaisesti pelastukseen ja sitten eksyttää ja poistaa Jumalan ominaisuudet sieltä, jotka osoittavat teille Jumalan pyhyyden. Nyt teillä on toinen evankeliumi, toinen pelastus. Ja he tietävät, että
se, että ette enää pysty ymmärtämään Jumalan pyhyyttä, niin se tulee vaikuttamaan siihen, että ette pysty enää vaeltamaan Jumalan pelossakaan. Se tulee vaikuttamaan siihen, kuinka ymmärrätte Jumalan pelon tärkeyden elämässänne, jos ette pysty ymmärtämään sitä Jumalan pyhyyttä, niin te itse ette voi myöskään elää Jumalan pelossa. Ja paholainen on tietoinen, että tämä on sukupolven ongelma, että jos ette pysty ymmärtämään Jumalan pyhyyttä ja vastaanottamaan ja nollaa, ja sille, että Jumalalla on nolla toleranssi synnille ja pahuudelle, sitten voitte elää elämäänne, joka ei noudata pyhyyttä, ja sitten myöskin kasvatat perheesi samalla tavalla ilman Jumalan pelkoa, ja siitä tulee sukupolvesta sukupolveen. Se menee sukupolvelta sukupolveen siten. Se, että epäonnistut ymmärtämään, että Jumalan pyhä, se tulee määrittelemään sen, että elätkö sinä pyhästi vai et. Toisin sanoen sitten, että elä pyhästi, jos et ymmärrä sitä, että Jumala on pyhä. Ja sitten paholainen tietää, että nämä saarnaajat, jotka hän on lähettänyt seurakuntaa, jotka tuovat menestysteologiaa teille ja heittävät Jumalan pyhyyden pois ja heittävät pois Jumalan pelon ja vanhurskauden, hän tietää erittäin hyvin, että nämä saarnaajat, kun he ovat saavuttaneet sen, niin sitten olet heittänyt lopulta Jeesuksen ristin ja veren pois elämästäsi. Tämä on tosi traagista, siunatut ihmiset. Tämä on hirvittävää. Ja tämä on se tragedia, jonka näet, joka on vaikuttanut seurakuntaan Laodikiassa. Jos käännätte ilmestyskirjaan 3, ilmestyskirja 3, jakeet 17-18. Katsokaa, mitä hän sanoo. Hän sanoo seuraavaa, ilmestyskirja 3, jakeet 17-18, se sanoma seurakunnalle Laodikiassa. Sillä sinä sanot, minä olen rikas. Minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, surkea, säälittävä, kurja, köyhä, sokea, alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa, tulessa puhdistettua, että rikastuisit. Ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit, joten voisit nähdä. Tämä on se efekti heidän saarnoistaan. He keskittävät seurakunnan maailmallisiin asioihin, tämän maailman rikkauksiin tässä ja nyt. Sitten seurakunta, siitä tulee itse riittoinen. He aina uskovat, että he kuitenkin menevät taivaaseen käyttäen sitä toista tietä. Käyttäen toista tietä. Mikä tragedia, siunatut ihmiset. Mikä shokki, mikä häpeä. Ja jos katsot ensimmäinen korintolaiskirja 4 ja 8, hän sanoo samalle langenelle seurakunnalle, hän sanoo, te olette jo ravitut, te olette näköjään jo kylläisiä, teistä on jo tullut rikkaita. Ilman meitä teistä on tullut kuninkaita. Kunpa teistä olisikin tullut kuninkaita, niin että mekin pääsisimme kuninkaiksi teidän kanssanne. Ja kuitenkin, ja kesä 9 hän kuvailee, katsokaa tätä petosta ja kesä 8, missä menestysteologit ovat eksyttäneet seurakunnan. Tarkoittaa, että te olette jo täynnä, te olette jo ravitut, te olette kuin Jeshurun. Ja kun katsotte heidän
tämän päivän seurakuntaan, kun he sanovat, että meillä on kaikkea, mitä me tarvitsemme. Ei meidän täytyy tehdä parannusta. Olemme jo tyytyväisiä siinä, missä olemme. Vaikka Jumalan pilvi on laskeutunut, olemme tyytyväisiä siinä, missä olemme. Suurissa rakennuksissa, jotka ovat tyhjiä, siellä ei ole Jumala. Raamat eivät edes kävele siellä. He sanovat, että he ovat jo kylläisiä. Mutta kun katsot hyvin tarkasti, mitä heillä on, mikä saa heidät kylläisiksi, että he ovat ravittuja kylläisiä, että he tuntevat tällaisia tunteita, että he ovat kylläisiä. Kun katsot hyvin tarkkaan heitä, eivät ole rikkaita Jumalan voitelussa, eivät ollenkaan. Raamat eivät kävele siellä. He eivät ole rikkaita Jumalan jumalisessa voimassa, eivät ollenkaan. He eivät ole täynnä kylläisiä Jumalan tuntemisessa, eivät ollenkaan. Mutta he ovat ravitut ja kylläisiä modernissa kristillisyydessä. Toisin sanoen, he ovat kylläisiä siinä omassa jossain kristillisyydessään. He ovat täynnä lihaa. He ovat kylläisiä lihasta, ravittuja lihasta, lihassa, siinä lihallisessa mielessä. Siinä he ovat kylläisiä. Sen te näette toinen korintolaiskirja 4:8. Se efekti, kun nämä menestysteologit tulevat, sen vaikutus, väärien profeettojen vaikutus, jotka antavat seurakunnalle, mitä he haluavat kuulla, mitä tahansa he haluavat. Hän maksaa rahaa, he julistavat sen, sitten hän tulee kananlihalle, hän on iloinen ja lähtee pois. Se efekti seurakuntaan. Kristityt ovat täynnä oman tyyppistä pelastusta, eivät Jumalan pelastusta. He ovat täynnä tämän maailman rikkauksia. He ovat täynnä lihallisia ajatuksia, lihan mieltä. He ovat täynnä kaikkea menestystä. Olen lääkäri, minä olen professori nyt. Minun ei tarvitse ylistää tuolla tavoin. Olen lääkäri, minä en nosta käsiäni ylös. Olen lakimies, minä en halua itkeä, enkä maata maassa. He ovat täynnä itseään, he eivät ole täynnä Jumalaa. He eivät ole täynnä Jumalan viisautta. He ovat täynnä tämän maailman viisautta. He ovat täynnä heidän omia asioitaan, heidän ylpeyttään, heidän asemaansa, heidän henkilökohtaista karismaansa, heidän suuruuttaan, eivät Jeesuksen suuruutta. He ovat täynnä heidän omia saavutuksiaan elämässä. He ovat täynnä heidän kotejaan ja talojaan ja toimistojaan ja asemiaan, titteleitään, jossain hallituksessa tai bisneksessä. He ovat täynnä kaikkia tämän maailman asioita, mutta he eivät ole täynnä Jumalan viisautta, joten voitte tietää, mihin he ovat matkalla. He ovat täynnä omaa mielikuvitustaan. He ovat täynnä omia ajatuksiaan, miten he ovat niin ylivertaisia, korkeampia kuin muut. Ja kuitenkin Herra sanoo, että he ovat säälittäviä. He ovat säälittäviä. Kun Herra puhuttelee tätä seurakuntaa ilmestyskirja luku 3, jakeet 17-18, hän sanoo, että he ovat säälittäviä, he ovat surkeita, heitä tulee sääliä. He ovat säälittäviä, koska he palavat helvetissä, he palavat helvetin tulessa. He ovat täynnä maailman asioita, he ovat täynnä ironiaa. Kuinka voitte, ja heidän koulutustaan. Mutta kuinka voitte sitä ylistää, koska kaikki se tulee loppuunsa. Se on täyttä ironiaa. He eivät ole täynnä Jumalaa, eikä Jumalan yliluonnollista jumalista elämää. He ovat kylläisiä, he ovat tyytyväisiä, he ovat ravittuja, sanoo sana. He eivät tarvitse Jumalaa enää. He eivät ole täynnä pyhyyttä. He eivät ole täynnä Kristusta. He eivät ole täynnä Jumalaa.
He eivät ole täynnä pyhää henkeä. He eivät ole pyhää, sanoen. He eivät ole täynnä hengellistä ymmärrystä Jumalasta ja Jumalan armoa ei ollenkaan. He eivät ole täynnä vanhurskautta. He eivät ole täynnä Jumalan pelkoa. He eivät ole täynnä Jumalan äänen kuuntelemista, eivät ollenkaan. He eivät ole täynnä kuuliaisuutta Jumalalle. He eivät ole täynnä palvelusta, täysin omistautunutta palvelusta Kristukselle. He eivät ole täynnä kuuliaisuutta Jumalalle ja Jumalan äänelle. He eivät ole täynnä nöyryyttä. He eivät ole täynnä jumalisuutta. Miten säälittävää. Miten sääli. Mikä sääli. Ja he luulevat, että he hallitsevat. Te kuulitte heidän saarnaavan, että Jeesus on kuningasten kuningas, joten te olette kuninkaita. Eläkää kuin kuninkaat. He pitävät itseään jo hallitsemassa kuninkaina. Ja kuitenkin tiedämme, että todelliset kuninkaat ovat heitä, jotka vaeltavat kapealla tiellä, sillä veren tahrimalla tiellä, sillä veren tahrimalla tiellä, jonka Jeesus toi seurakunnalle. Ne pyhät uskovat, ne ovat niitä todellisia kuninkaita. Miksi? Koska he ovat Jumalan pyhiä. Koska he ovat heitä, jotka ovat taivaan kansalaisia, joiden nimet ovat kirjoitettu Jumalan karitsan elämän kirjaan. Ainoastaan pyhät kristityt, jotka ovat nyt kuin kuihtuvia, kun katsot heihin, he eivät näytä miltään. He ovat heitä, joiden pitäisi sanoa, että he ovat kuninkaita, koska he ovat tulevan valtakunnan asukkaita. Ainoastaan ne pyhät ovat voittaneet saatanan. Ainoastaan he voivat sanoa olevansa kuninkaita, mutta nämä toiset lihassa, he ovat saatanan orjia, ja kuitenkin he sanovat hallitsevansa, väittävät. Ainoastaan pyhät uskovaiset ovat voittaneet synnin. Tämä tarkoittaa, heillä on toivoa ikuisuudesta Jumalan kanssa ja valtaistuimista, mitä Jumala valmisti heille. Ainoastaan pyhillä uskovilla on Jumalan valmistavat pyhät valtaistuimet. Ainoastaan pyhät kristityt, jotka kävelevät siellä kapealla tiellä veren tahrimalla, Jeesuksen veren, ainoastaan heillä on nimet karitsan elämän kirjassa, siellä tulevan valtakunnan kansalaisten listassa. Ainoastaan heillä on Jumalan kuninkuus, jotka ovat pyhiä ja valtavat kapealla tiellä, mutta eivät nuo muut, jotka istuvat menestysteologian luennoilla väärien profeettojen alla, vaan ainoastaan pyhät kristityt ovat niitä todellisia kuninkaita, jotka tulevat hallitsemaan valtaistuimillaan. Ainoastaan pyhät kristityt, heillä on Kristuksen valtakunta valmistettuna heille, odottaen heitä. Ainoastaan pyhät kristityt, he ovat voittaneet tämän maailman turmen korruption. He ovat keskittyneet tulevaan valtakuntaan. Ainoastaan pyhät kristityt, he ovat voittaneet saatanan. He ovat heittäneet hänet pois sydämestään. Mutta he, jotka ovat kiireisiä, koroittain itseään, heidän asemaansa, heidän rikkauksiaan maailmassa, he ovat saatanan ruokaa, koska saatana hallitsee heidän sydämissään. Ainoastaan pyhät kristityt, he ovat voittaneet tämän maailman korruption ja turmeltuneisuuden, ja he ovat heittäneet saatanan pois. Ainoastaan pyhät kristityt, pyhät uskovat. Heitä, Jumala kuvailee heitä kuninkaina, koska todelliset valtaistuimet on valmistettu heitä varten. Kun katsot heitä nyt, he pukeutuvat säkkivaatteeseen teidän alfakaupungeissanne. Jos katsotte heitä nyt, he pukeutuvat säkkivaatteisiin Keniassa.
He näyttävät kuihtuvan pois ulkoisesti, mutta sisäisesti he kasvattavat suurta Jumalan kirkkautta, kirkkauden painoa. Ja joten Herra, hän sanoo, että tämän päivän seurakunta, sen täytyy laittaa pois ylpeys ja epäjumalan palvelus. Teidän täytyy laittaa pois tämän maailman kaikki haureudet ja välinpitämättömyys. Ja tämä kaikki oma hyväisyys, joka on tuotu seurakuntaan niiden valehtelijoiden toimesta, ne menestysteologien toimesta. Te ette voi olla lihavia, ette voi tulla lihavia seurakunnassa ja luulla pääsevänne seurakuntaan hengellisesti lihavia, ei. Jesurun oli lihava ja hän unohti luojansa. Jumalan nuhtelu on terävä seurakunnalle, joka istuu tämän maailman modernien menestysteologien opetusten alla, koska nämä modernin päivän saarnaajat, ne on saatanan lähettämiä, jotta kaikki pyhä kristillinen elämä näyttäisi hirvittävältä. Se on heidän roolinsa. Heidät on lähetetty seurakuntaan näyttämään, että he tekevät maailmallisen elämän näyttämään mielenkiintoiselta, haluttavalta, houkuttelevalta. Modernin päivän saarnaajat. He tuovat maailmallisen viisauden seurakuntaan, joka on vastoin jumalallista viisautta. He tuovat maailman elämän. He sanovat, että se on viihdyttävää. Ja se on kaukana pyhästä elämästä, jumalallisesta elämästä. He ovat hylänneet ristin. Noi saarnaajat, heillä on tehtävä eksyttää seurakunta. Paholainen on lähettänyt nämä menestysteologit seurakuntaan eksyttämään sen pois Jeesuksen veren ja ristin luota. Jumala ei ole tyytyväinen heihin. Ja Herra sanoo, että se herätys näillä lopun aikoina ei tule teille, ellette, kunnes seurakunta tekee parannuksen tästä pahuudesta. Seurakunnan täytyy tehdä parannus. Kuinka voitte olla täynnä tämän maailman asioita, lihaa, ylpeyttä, täynnä kaikkia omaa asemaanne ja saavutuksianne? Kuinka? Ja sitten luulette pääsevänne taivaaseen. On tragedia tässä aikakaudessa. Ja kuitenkin tiedämme, että paholainen on se liha, on se maailma. Se on saatana, se on synti, se on kapina, se on tottelemattomuus, se on se paholainen. Meidän täytyy vastustaa kaikkea sellaista, jos haluamme päästä Jumalan valtakuntaan. Se ylimielisyys, mitä he ovat täynnä. Se maailmallisuus, maailmallinen vaikuttaminen. Mikä päivä? Herra asetti, että meidän täytyy taistella kaikkea välinpitämättömyyttä vastaan seurakunnassa. Ja kuitenkin, kun katsot tämän päivän seurakuntaan, he istuvat siellä aivan kuin he olisivat jo saapuneet. Aivan kuin he olisivat jo saavuttaneet matkan loppuun. Oletteko nähneet tätä tragediaa, jotka menestysteologia saarnajat ja liberaaliteologit ovat salaisesti esitelleet seurakunnalle? Seurakunta on menossa helvettiin tietämättään. Kun tulen takaisin, tarkastelen, kuinka seurakunnan tulisi vastustaa tätä irstautta, jonka he ovat tuoneet seurakuntaan. Eli nyt tulee osa 4. Siunatut ihmiset,
Nyt lopettelemme. Aikamme on tulossa loppuunsa. Tämä on tosi tärkeä keskustelu, jonka Herra on tuonut Kristuksen ruumiiseen, uskovien sydämeen. Ja Herra Kaikkivaltias sanoi, että kärsimys oli määrätty teille, jotta voitte puhdistaa uskonne ja että voitte tietää, että tämä maailma ei ole kotinne. Ja kuitenkin hän sanoo, että on näitä maailman saarnaajia, jotka ovat seurakunnassa, ja he tuovat maailman seurakuntaan, ja he eivät ole täynnä Jumalan jumalista voimaa, siksi ette voi nähdä, että he ovat nostaneet rampoja kävelemään, ette voi nähdä heidän sokeita näkevän tai kuuroja kuulevan, joita he olisivat parantaneet Jeesuksen nimessä. Miksi? Koska he ovat täynnä tämän maailman yksityislentokoneita, rahaa, menestystä. He rakentavat yliopistoja, he rakentavat TV-kanavia. He ovat täynnä tämän maailman asioita, täynnä rikkauksia. Heillä on toinen koti jossain Kalifornian rannalla, kolmas koti jossain muualla. He ottavat lomamatkoja ja menevät yksityisrannoille vaimojeneen. Joten tämä on hirvittävä tilanne Herran huoneessa. Ne irstauden saarnaajat. Ja ennen kuin tarkastelemme, kuinka vastustaa tuollaista irstautta, then you can run your lunch hour up to 23 minuuttia vielä. But for now, just allow me excuse this. Because you know we've not had the time to do this. Meillä ei ole ollut aikaa tuoda näitä saarnoja, koska Herra on aina kauniisti keskeyttänyt kokoukset, koska rammat kävelevät. Ja tämä on ollut varastossa teille, kuinka valmistautua Messian tulemukseen. Toinen Pietarin kirja luku 2, joka puhuu Messian tulemuksesta, kun odotamme kirkastumisen päivää, tosi voimallinen sananpaikka, ja kuinka Jumala on asettanut sinne asioita, että voitte kirkastaa, terävöittää vaellustanne. Hän sanoo Hosean kirjassa, luku 4, Hosea 4, se aistillisuus, irstaus, jonka he ovat tuoneet seurakuntaan. Hosea 4. Ennen kuin käsittelemme sitä, kuinka teidän tulisi vastustaa sitä. Hosea 4. Jakeet 10-11 hän sanoo, he syövät, mutta eivät tule ravituiksi. He harjoittavat haureutta, mutta eivät lisäänny. Sillä he eivät ole tahtoneet ottaa vaaria Herrasta. He ovat hylänneet Herran, eivätkä kuulleet häntä enää. Haureus ja viini ja rypälen mehu vievät järjen. Katsokaa tätä, minkä Herra tuo tässä esille. He sanovat, se, mitä Herra sanoo tässä pohjimmiltaan, on se, että menestysteologia on täynnä ihmisen rikkauksia ja vaurauksia. Ja he eivät ole ikinä tyytyväisiä, eivätkä täynnä. He eivät tule koskaan ravituksi. Kun hän ostaa ensimmäisen lentokoneen, nyt hän etsii jo toista lentokonetta. He eivät tule koskaan ravituksi. He aina jäävät nälkäisiksi. He aina etsivät enemmän ja enemmän vaurautta itselleen, rikkautta itselleen, siihen saakka, että he luulevat olevansa kuninkaita, jotka elävät valtakunnassa. Ja tätä he opettavat myöskin seurakunnalle. Se irstaus, minkä he ovat tuoneet seurakuntaan, aistillisuus,
Mikä on se aistillisuus, irstaus, minkä he ovat tuoneet seurakuntaan? Kuinka tuhoavaa se onkaan? Markus 7. Jakeet 20-22 hän sanoo. Markus 7. Ja 20. Katsokaa. Ja hän sanoi, mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen. Sillä sisästä, ihmisen sydämestä, lähtevät pahat ajatukset, numero 1, pahat ajatukset, haureudet, numero 2, seksuaalinen moraalittomuus, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahneus, häijyys, petollisuus, filppi, irstaus, pahan suopuus, Jumalan pilkka, herjaus, ylpeys, mielettömyys, uhmamieli. Katsokaahan tätä. Katsokaa tätä. Ne asiat, mitä he saarnaavat, he koroittavat seurakunnassa. Tässä on teidän määritelmänne tästä irstaudesta. Tämä on aistillisuuden ja irstauden määritelmä. Nyt kerrotte, kuinka paljon he ovat tuhonneet seurakuntaa. Ja he tuovat tämän ihmisen uskovan elämään tällaista. Efesolaiskirjan 4.19. Hän sanoo seuraavaa. Ovat päästäneet tuntonsa turtumaan ja heittäytyneet irstauden valtaan, harjoittamaan kaikkinaista saastaisuutta ahneudessa. Katsokaa, mitä irstaus tuo seurakunnan elämään, mitä saarnaajat, menestysteologin saarnaajat, tämän maailman vaurauden saarnaajat tuovat uskovan elämään, seurakunnan elämään. Ja hän sanoo, että he eivät ole enää herkkiä synnille enää. Heidän tuntonsa on siis turtunut. He ovat heittäytyneet irstailuihin sekä kaikenlaiseen saastaisuuteen ja ahneuteen. He ovat täynnä ahneutta. Nyt kerrotte minulle, kuinka paljon tuhoa he ovatkaan tuoneet seurakuntaan. Katsokaa, kuinka hirvittävät tämä tilanne onkaan. Kuinka sairas onkaan seurakunnan tila näiden menestysteologisaarnaajien tähden. Galattalaiskirja 5, 19 eteenpäin. Nyt vain avaan tätä irstautta, mitä he ovat tuoneet seurakuntaan. He ovat koroittaneet ja tuoneet seurakuntaan. Galattalaiskirja 5, jakeet 19-26. Hän sanoo, jakeesta 16. Niin minä sanoin, valtakaa hengessä, niin ette lihan himoa täytä. Tämä tarkoittaa, että he vaeltavat lihassa, puhtaassa lihassa. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan. Nyt he taistelevat pyhää henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan, joten he ovat hengen vihollisia, pyhän hengen vihollisia. Nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan, niin että te ette tee sitä, mitä tahdotte. Mutta jos te olette hengen kuljetettavina, niin ette ole lain alla. Hän sanoo, että ei ole mitenkään mahdollista tuossa sydämessä, missä he ovat täysin menestysteologiassa. He eivät voi miellyttää mitenkään Jumalaa. Heistä tulee hengen vihollisia. Ja jakeessa 19 nyt hän tuo tässä esille sen irstauden, mitä ne menestysteologit, ne väärät profeetat, jotka saarnavat tämän maailman asioita, rahaa, vaurautta, ne väärät apostolit, mitä he ovat tuoneet seurakuntaan. Hän sanoo, ja 19,
mutta lihan tehot ovat ilmeiset. Ne ovat seksuaalinen moraalittomuus, haureus, saastaus, saastaisuus, irstaus, epän Jumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eri seurat, lahkolaisuus, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset, remuaminen ja muun sen kaltainen, orgiat, joista teille edeltäpäin sanon, niin kuin jo ennenkin olen sanonut, että ne, jotka semmoista harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Katsokaa, mitä irstaus, mitä he saarnaavat, ovat tuoneet mukanaan ja seurakuntaan. Kuinka hirvittävää siunatut ihmiset. Kuinka hirvittävä tila onkaan seurakunnassa. Roomalaiskirja 1 jakeet 20-21. Mitä irstaus, mitä he saarnaavat, mitä he ovat tuoneet seurakuntaan. Roomalaiskirja 1. Jakeet 20-22. Hän sanoo, sillä hänen näkymätön olemuksensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumalallisuutensa ovat, kun niitä hänen teoissaan tarkataan, maailman luomisesta asti nähtävinä, niin etteivät he voi millään itseänsä puolustaa. Ja 21. Koska he vaikka ovat tunteneet Jumalan, eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet. Katsokaa, mitä he tekevät juuri nyt. He eivät kunnioita Herraa. Ja kuitenkin he tietävät hänet. Vaan ovat ajatuksiltaan turhistuneet. Kun Jumalan pilvi tulee, he voivat nähdä, se on se pilvi. Mutta he eivät tiedä, kuinka mennä ja olla kuulijainen Jumalan pilvelle. Tämä on tragedia, ikuinen sellainen. Hän sanoo, he eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet, vaan ovat ajatuksiltaan turhistuneet, ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Kehuessaan viisaita olevansa, he ovat tyhmiksi tulleet. Katsokaa, mitä noi saarnat ovat tehneet seurakunnalle. Ja ovat katoamattoman Jumalan kirkkauden muuttaneet katoavaisen ihmisen ja lintujen ja nelijalkaisten ja matelevaisten kuvan kaltaiseksi. Nyt he kunnioittavat luotua, mikä on luotu enemmän kuin luojaa. Sen tähden Jumala on heidät, heidän sydämensä himoissa, hyljännyt saastaisuuteen, häpäisemään itse omat ruumiinsa. Ja 25. Nuo, jotka ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen, ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa, joka on ylistetty iankaikkisesti aamen. Sen tähden Jumala on hyljännyt heidät häpeällisiin himoihin. Katsokaa, mitä irstaus on tehnyt seurakunnalle. Se menestys, se evankeliumi, se menestysteologia, se väärät profeetat, valheapostolit tästä maailmasta. Tämä on tragedia. Sen tähden Jumala on hylännyt heidät häpeällisiin himoihin. Sillä heidän naispuolensa ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnon vastaiseen. Samoin miespuoletkin ovat luopuneet luonnollisesta yhteydestä naispuolen kanssa, ovat kiimoissaan syttyneet toisiinsa ja harjoittaneet. Katsokaa, mitä tapahtuu.
melkein kaikki ovat homoja tällä hetkellä ja korkeasti koulutettuja. Miespuolten kanssa tekevät riattautta ja villiintymisestään saaneet itseensä sen palkan, mikä saada piti. Ja niin kuin heille ei kelvannut pitää Jumalan tuntemisesta, niin Jumala hylkäsi heidät, heidän kelvottoman mielensä valtaan tekemään sopimattomia. He ovat täynnänsä kaikkea vääryyttä, pahuutta, ahneutta, häijyyttä, täynnä kateutta, murhaa, riitaa, petosta, pahan ilkisyyttä. He ovat korvaan kuiskuttelijoita, parjaavat panettelijoita, Jumalan vihaavaisia, väkivaltaisia, ylpeitä, kerskailijoita, pahan keksijöitä, joskus he sanovat, Malakia 3:10 hän sanoo, teidän täytyy tuoda 10 000 sillinkiä. He tekevät kaikenlaista, he keksivät pahaa, uskomatonta. Ja hän sanoo, vanhemmilleen tottelemattomia, vailla ymmärrystä, vailla luotettavuutta Jumalalle ja ihmisilleen, ei rakkautta, ei laupeutta. Jotka vaikka tuntevat Jumalan vanhurskaan säädöksen, että ne, jotka sen kaltaisia tekevät, ovat kuoleman ansainneet. Hän puhuu seurakunnasta, joka istuu valheapostoleiden, väärien profeettojen, menestysteologien luennoilla. He tietävät, että joka tekee noin, niin joutuu kuoleman omaksi. He eivät vain jatka tuon tekemistä, tämän asian, mutta myöskin he rohkaisevat siihen, kuinka suuri tragedia. Ymmärrättekö te nyt, siunatut ihmiset, sen taistelun, se vakava taistelu, se vakava rappio, kun ne menestysteologit, tämän maailman saarnaajat, tämän maailman menestyksen saarnaajat, oletteko nähneet, mitä he ovat tuoneet seurakuntaan nyt? Se on uskomatonta. Tästä syystä Herra huutaa, hän toitottaa, kuuluttaa. Hän kutsuu parannuksen tekoon. Hän sanoo, jumalinen voima on annettu teille, jotta voitte hylätä tällaisen. Kirkkauden pilvi on tullut. Hän, joka puhuu kanssanne, on kirkastettu. Raammat kävelevät. Sokeat voivat nähdä. Syntiä van Jiku, aikaisemmin sokea, hän on nyt yliopistossa opiskelemassa. Kuamboka. He näkevät nyt, aikaisemmin sokeat. Irma. Kirva. Monet sokeat näkevät nyt. Lepra on puhdistettu pois. Mikä tragedia seurakunnassa siunatut ihmiset. Ensimmäinen Pietarin kirje. Luku 4. Ensimmäinen Pietarin kirja, luku 4, jae 3. Kuinka taistelet tätä vastaan kristittynä? Hän sanoo, riittäähän, että menneen ajan olette täyttäneet pakanain tahtoa, vaeltaessanne irstaudessa, himossa, juoppoudessa, mässäyksissä, juomingeissa ja kauheassa epäjumalan palvelemisessa. Nyt he ovat yllättyneitä, kun ette enää liity heidän pahaan elämäänsä.
Herra sanoo, että ette voi koskaan jatkaa, ette voi enää jatkaa siellä tuollaisessa menossa. Teidän täytyy lopettaa se. Teidän täytyy lopettaa nyt. Ja se täyslopettaminen, että kun he, sit ihmiset katsovat sinua, he ovat shokissa, kun he katsovat sinun, että olet lopettanut sen. He ovat hämmästyneitä, tosi hämmästyneitä, että pystyt lopettamaan tuollaisen elämän. Olet niin syvällä siinä. Hän sanoo, teidän, sinun täytyy vetää viiva ja sanoa paholaiselle, että nyt riittää. En mene tästä eteenpäin. Minä menen takaisin Herran huoneeseen. Hän sanoo, teidän täytyy lopettaa se, pysäyttää se. Kuinka oikein voistat sen irstauden ja lihan, jotka menestysteologit ovat tuoneet seurakuntaan? Luukas 9.23, hän sanoo, ja hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, jos joku haluaa olla kristitty ja haluaa päästä uuteen Jerusalemiin ikuisuuteen, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Hallelujaa. Ja ristiinnaulitkoon lihansa. Ja ristiinnaulitkoon lihansa. Hän sanoo, että tämä on se tie tuoda loppuunsa. Ei ole mitään toista tietä, hän sanoo. Hän sanoo, roomalaiskirja 8, ja 8, jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Nyt teidän täytyy olla Jumalan mieleen. Teidän täytyy elää elämäänne päivittäin niin, että olette Jumalalle mieleen kaikessa, mitä teette. Olette opiskelijoita jossain yliopistossa tai toimistossa, joku lakimies, pankkiiri, professori, mikä tahansa pastori. Olette siellä opettaja, insinööri. Sinun täytyy elää Jumalan miellyttävää elämää joka minuutti, joka sekunti. Ja sitten Herra tulee sanomaan, niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Joten siunatut ihmiset, haluan nyt vain johdattaa kaikki Herralle, jotka haluatte vastaanottaa Jeesus toista väkevä Herra Jeesus. Herra Jeesus, olen kuullut. Olen kuullut siitä menestysteologian tuomasta irstauksista. Ja olen kuullut saarnaajista, jotka saarnaavat toista evankeliumia Kristuksen seurakunnassa. Olen kuullut susista Herran huoneen sisällä. Ja tänään teen parannuksen täysin kaikesta välinpitämättömyydestä. Ja avaan sydämeni sinulle, Jeesus. Ja vastaan otan sinut, Jeesus, Herrakseni ja vapahtajakseni sydämeeni. Ja pyydän sinua, Herrani, muuttamaan minut. Ja auta minua. Ja anna minulle jumalinen voima noudattaa pyhyyttä. Ja niin, että minulla on nolla toleranssi tämän päivän luopumukselle. Minun Herrani Jeesus, opeta minua miellyttämään sinua joka päivä ja käske määrää askeleeni Jumalan loisteliaiseen valtakuntaan. Minun Herrani Jeesus, sinä olet määrännyt kärsimyksen tälle matkalle kohti Jumalan valtakuntaa. Se hylkääminen, se kärsimys, jonka sinä kärsit. Joten opeta minua keskittymään siihen iloon, kirkkauteen, joka on tuleva. Anna minulle kärsivällisyyttä, kestäväisyyttä, pitkämielisyyttä,
jotta voin ottaa ristini päivittäin ja ottaa Kristuksen kärsimyksen, että tulevaisuudessa, kun palaat, niin voin ottaa osaa Jumalan kirkkauteen. Tänään olen vastaanottanut sinut herrakseni ja vapahtajakseni, ja Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt. Aamen. Kiitos. Herra, siunatkoon teitä.